Tervetuloa FH Finland Gaalaan. Mä olen Jarmo Eskelinen, Forum Virum Helsingin toimitusjohtaja, ja mulla on ilo juontaa tämä tilaisuus jo muutamannen kerran. Laskettelin tuossa, että montako kertaa me ollaan, minä olen täällä ollut, ja taitaa olla 4, mutta tilaisuus sinänsä, Apps for Finland, niin on nyt, meillä on kuulkaa vuosijuhlat, eli tämä on 5. laatuaan, 5. kerta, kun Suomessa kilpaillaan parhaista avomerta appeista. Muistan ensimmäisellä kerralla taisi olla 20 avointa datasettiä, ja näin ollen meidän ideasarjassa oli paljon, paljon kamaa, koska ei ollut paljon mitään muuta, mitä pystyi tekemään. Ja nyt tilanne on hieman toisenlainen, eli meillä on tuhansia settejä, minkä kanssa pääsee työtä tekemään, joten kehitys on kehittynyt matkan varrella. Muutakin historiallista 5 vuoden ohella, niin kannattaa muistaa, että tämä on yksi pisimpään jatkuneita apps-kilpailuja maailmassa. Ja myös tasaisesti niin kuin hyvällä laadulla ja nousukiidossa, eli satoja appeja on tehty Apps for Finlandin puitteissa, joten kilpailun tavoite siitä, että Suomi on avoimen tiedon ja avoiten toimintatapojen kärkimaa, niin sitä hyvin ollaan toteutettu ja toteutetaan edelleen. Ihan pohjustukseksi tähän tapahtumaan, niin muistutettakoon tästä niin kuin evoluutiosta. Otsikkonahan on avoimesta datasta toimintatapojen muutokseen. Ja sen taustalla on se ymmärrys, että tiedon avaaminen on osa prosessia, jossa me pystytään tekemään palveluita avoimella tavalla tehokkaammin, paremmin, edullisemmin, paremmin käyttäjien tarpeita vastaavasti. Mutta tieto on vain osa sitä prosessia. Meidän pitää avata rajapintoja, meidän pitää avata tekemisen malleja, ja avoin data on hyvä moottori, jolla sitä pystytään vauhdittamaan, koska niin kuin huomattiin jo ihan ensimmäisinä vuosina, kun lähdettiin apps-kisaa järjestämään ja edistämään tiedon avaamista metropolialueella ja Suomessa, niin sellainen taisi olla Petri Kola, joka sanoi, että tiedon avaaminen yhteiseen alustaan synnyttää sivutuotteena yhteistyötä. Ne, jotka avaa sitä sinne, niin niiden kesken syntyy yhteistyötä, koska täytyy pistää, saada asiat toimimaan yhteen. Ja niin kuin usein tiedetään, niin yhteistyön rakentaminen tällä ohi menneen on potentiaalisesti paljon tehokkaampaa kuin se, että yrittää tieten tahtoa väkisin vääntää. Se on nähty tässä nyt kisan mittaan. Muutama käytännön yksityiskohta. Ensiksikin siis järjestäjien puolesta vielä kerran tervetuloa, eli Verkkodemokratia-seura ja Forum Virum Helsinki ovat täällä teidän isäntinä, ja loput kumppanit pudotellaan tässä sopivaan tahtiin päivän mittaan. Käytännön asioita, meillä on tiukka 2 tuntia edessä, joten kaikille puhujille sanon heti, että aion harrastaa poliisikuria, ei ole mitään muuta mahdollisuutta, eli mä tuun sitten lavalle irvistelemään ja näyttämään rumia käsimerkkejä, jos te vedätte pahasti yliaikaa. Joten älkää tehkö sitä, koska kukaan ei halua nähdä sitä huonoa käytöstä, mitä minä sitä aion harjoittaa. Toinen tapahtuma striimataan, eli näyttäkää kauniita ruudussa, mutta myös voitte kertoa kavereille, että tätä voi seurata muualtakin. live.forumvirium.fi, Study TVn tiimi on täällä tekemässä ohjelmaa siitä, hyvännäköistä striimiä. Ja hashtag, tuossa näkyy Twitter-seinä, eli #appsforfinland käytössä, ja fitit tulee näkyviin. Se on sitä teistä kiinni, että haluatteko viitata asiallisesti vai asiattomasti. Että näinhän toi sosiaalinen media toimii. Ei kuitenkaan otettu tätä viime aikoina tapahtumissa niin kuin suurta hupia herättänyt tätä anonyymiä kommenttiseinää. Nimittäin semmoinen saattaa lähteä ihan käsistä, joten sitä meillä ei ole käytössä tänään. Mutta en lähde filosofoimaan tämän pidempään. Meillä on asiantuntijoita täällä tupa täynnä, jotka tietää asiansa paremmin kuin minä ikinä. Ja aloitetaan top-down-mallilla valtiovarainministeriöstä, eli mitä tapahtuu valtakunnan tasolla, valtion dataportaali ja JulkICT. Mikael Vakkari, tervetuloa. Eli mä kerron lyhyesti meidän dataportaalista ja sitten tämmöistä JulkICT-kehittämisalustasta. Eli tämmöinen palvelukehittämisen ekosysteemi on osa tämmöistä JulkICT-strategiaa, jossa on osa-alue nimeltä palveluinnovaatioiden ekosysteemit, jonka taustalla on siis tämmöinen idea siitä, että saadaan innovaatiot vauhdittamaan tätä kehitystä. Eli pyritään tukemaan tätä palveluinnovaatioiden ja palvelun kehittämisen kiihdytystä julkisella sektorilla. Ja mikä tämä
Julkis-ICT-lab sitten tulisi olemaan, se olisi tämmöinen julkisen hallinnon ICT-tä hyödyntäviä ratkaisuja, toimintamalleja kehittävä ekosysteemi, joka käsittää siis kehittämisalustan, ne toimintamallit ja työkalut, joissa tämmöistä kehittämistoimintaa voidaan tehdä. Ja tämä idea siinä taustalla on ollut se, että kaikki tietää, kuinka ketterä ja joustava julkinen hallinto on perinteisesti ollut näissä vesiputousmallin isoissa projekteissa, eli pyritään hieman toisenlaiseen lähtökohtaan, eli pyritään kokeilemaan enemmän, välttämään sitä byrokratiaa ja lähtemään näiden palvelukehittämiseen ja kokeiluun tämmöisellä ennakkoluulottomalla asenteella. Eli pyritään kehittämään tämmöisen julkisen hallinnon ongelmanratkaisuympäristö, jossa voidaan sitten hyödyntää näitä avautuvia julkisia tietovarantoja ja tarjota nämä työkalut, joilla sitten päästään hyödyntämään näitä tietovarantojen raaka-aineita palvelun kehittämisessä. Ja tietysti tärkeää on ajatella sitä kokonaisuutta, eli saadaan kytkettyä tämä julkiseteillä tähän olemassa oleviin ympäristöihin, kehitteillä oleviin ympäristöihin ja siihen kokonaisuuteen. Ja tässä ideana taustalla on siis se, että me päästäisiin nopeeseen kehittämisen prosessiin, eli olemassa olevia palveluita, uusia palveluita, kokeillaan asioita, viedään nämä uudet ideat nopeasti kokeiluun, ja sitten katsotaan, että mitkä niistä ideoista vakiintuu semmoisesti, niitä voidaan käyttää, viedään ne sitten nopeasti tuotantoon. Ja tässä toisena tärkeänä asiana on myös se, että pyritään mahdollistamaan eri tahojen osallistuminen tähän palvelukehittämiseen. Eli koska me puhutaan osallistumisen mahdollista ympäristöstä, niin on eri tapoja osallistua, joko toimia itse kehittäjänä, testata niitä kehitettyjä palveluita, tuoda ideoita sinne, osallistua keskusteluun ja vuorovaikuttaa. Eli se toiminta tulee olla avointa ja joustavaa, ainakin se on pyrkimys tässä Julkis-ICT-lab-ideassa. Ja siihen liittyy tietysti tämä, ettei rajata niitä käyttöoikeuksia, kuka tämmöistä alustaa voi kehittää. Eli maksuttomuus on yksi periaate siinä, että siihen voisi tulla mukaan käyttöehdoilla ja tosiaan ketkä siihen voi osallistua. Ei pelkästään julkisen hallinnon toimijat missään tapauksessa, vaan kun tarkoitus on kehittää julkisen hallinnon palveluita, niin pyritään saamaan siihen palvelukehittämiseen myös mukaan niiden palvelujen käyttäjät, niiden palvelujen tuottajat, kansalaiset, yhteiset, yritykset, korkeakoulut, näin edelleen. Toimintamallina siis se, että meillä voi periaatteessa olla erilaisia strategiasta ja omasta toiminnasta tulevia palvelukehittämisideoita ja sitten se vapaa-ideointi, eli tuotetaan idea, kokeillaan, testataan, otetaan se käyttöön, mikäli se on semmoinen idea, mikä on järkevää viedä käyttöön. Muussa tapauksessa tai joka tapauksessa kerätään palautetta ja katsotaan, miten sitä ideaa voi jatkokehittää. Ja jos se idea ei toimi, niin sitten otetaan uusia ideoita ja kokeillaan niitä. Vähän aikataulusta, eli tämän vuoden puolella meillä on menossa tämmöinen Forge-hanke, jota liikenne- ja viestintäministeriö rahoittaa. Eli siinä on CSC yhtenä toimijana. Ja tämä Julkis-ICT-labin tekninen infrastruktuuri toteutetaan tämän Forge-hankkeen yhteydessä CSC:n toimesta. Ja tämä Julkis-ICT-lab on ikään kuin tämmöinen niin sanottu palvelumuotoilupaja, eli palvelumuotoilu hienommalta nimeltänsä service design, eli yksinkertaisesti palvelun kehittämistä, jonka kohteena on julkisen hallinnon palvelut. Eli tämä Forge tarjoaa niin sanotusti tämän ympäristön, teknisen ympäristön tuen ja alustan tälle Julkis-ICT-labille. Me toteutetaan sitten loput CSC:n kanssa yhteistyössä, eli CSC tarjoaa meille projektihenkilökunnan. Nyt käynnistetään ja suunnitellaan tässä loppuvuodesta tätä laboratorion toimintaa ja pilotointitestaus ja käyttöönotto sitten ensi vuoden aikana. Ja pilotteihin on nyt sitten arviointi, että me saataisiin maanmittauslaitoksen tämä avoin karttaliittymä, avoimella lähdekoodilla toteutettu karttapalvelu, ja siihen voitaisiin kytkeä esimerkiksi erilaisia HRIin Helsingin alueen avoimia tietoaineistoja ja katsoa, minkälaisia palveluita sieltä syntyy. Ja sen lisäksi sitten tämä aika paljon puhuttu palveluväylä, joka kytkeytyy tähän kansalliseen palveluarkkitehtuuriin, josta ehkä olette lukenut viime viikon Helsingin Sanomistakin. Eli se, minkälaista palvelua tai palvelukehittämistarpeita sieltä tulee, niin nostetaan ne ylös tähän Julkis-ICT-labiin. Ja pyritään sitten kehittämään sitä kautta ja testaamaan muun muassa tätä Viron X-Road-lähdekoodia, joka saadaan tähän palveluväylään käyttöön. Ja tämä laajempi pilotointi tosiaan sitten tämän alkupilotoinnin jälkeen, ja tässä eilen kokouksessa itse asiassa heitettiin ideaa, että voisiko näitä kansallisen palveluarkkitehtuuria, tämän palveluväylän palveluita pilotoida tai kehitellä esimerkiksi haastekategorioa sitten ensi vuoden Apps for Finland-kilpailussa. Mutta tässäkin Julkis-ICT-labissa hyvin vahva kytkentä tähän kansalliseen avoimen tiedon ohjelmaan ja nyt sitten tähän dataportaaliin, jonka esittelen seuraavaksi. Ideana siis se, että tämä avattujen tietovarantojen avoimet tietoaineistot toimii raaka-aineina, niitä hyödynnetään näiden palvelujen kehittämisessä, niistä tuotetaan uusia palveluita, ne kytketään olemassa oleviin palveluihin. Tässä nyt sitten lyhyt kuva vielä siitä, ehkä ei pysähdytä siihen ideana. Siis tosiaan sitä, että meillä tulee julkiselta hallinnolta toki muualtakin niitä ideoita ja tarpeita näistä palvelujen kehittämisestä, joita sitten voidaan toteuttaa siellä Julkis-ICT-labissa, joka toimii osana tätä Forgea. Ja tähän kehittämiseen voi sitten osallistua sekä yritykset että nämä sovelluskehittäjät, yhteisöt, yksilöt, myös testaamiseen sitten kansalaiset ja ideointiin toki myös.
No sitten tämä dataportaali, eli meillä on tämmöinen avoimen tiedon ohjelma, joka on käynnistynyt 2013, eli tänä vuonna, tarkalleen ottaen muistaakseni toukokuussa. Kyseessä on 2 vuoden ohjelma ja 1 hallitusohjelman kärkihankkeista, ja sekin liittyy tähän meidän julkisen hallinnon ICT-strategiaan, jossa on myös tällainen osa-alue kuin avoin tieto ja tiedon yhteiskäyttö. Tämä koko strategia, sen teema on palvelu ja tiedot käytössä, eli nämä kytkeytyy hyvin vahvasti toiseen. Toisaalta meillä on palvelukehittäminen, toisaalta meillä on niiden tietojen käyttö ja hyödyntäminen näiden palvelujen kehittämisessä ja tietovarantojen avaaminen. Tavoitteena on siis tosiaan, että nämä julkisen hallinnon tiedot avataan ja saadaan tehokkaasti hyödynnettäviksi. Ja nämä pääteemat ja ideat taustalla, minkä takia näin tulisi toimia, tässä on selkeitä kansantaloudellisia hyötyjä, jos ajatellaan, että me saadaan uutta liiketoimintaa, uusia liiketoimintamallia, uusia toimintatapoja, palvelut kehittyy, eli ne kansantaloudelliset hyödyt. Puhutaan ylemmällä tasolla sitten vielä työpaikoista ja näin edelleen. No sitten hyvin merkittävä on yhteiskunnan läpinäkyvyys, eli kun niitä tietovarantoja avataan, niin kansalaiset saa sitä tietoa erilaisten applikaatioiden kautta tai suoraan niiden tietovarantojen kautta siitä julkisen hallinnon toiminnasta, ja se läpinäkyvyys on se toiminnan ehdoton edellytys. Sitten lisäksi on tämmöinen hallinnon sisäisen tehokkuuden idea, jossa nyt puhutaan toisaalta kustannussäästöistä, eli me kerätään päällekkäisiä tietoaineistoja säädösten pohjalta eri tahoilla, eli voisiko tämmöistä keräämistä jotenkin järkevöittää niin, että sitä ei tehtäisikään useassa paikassa päällekkäin, vaan yhdessä paikassa, joka tarkoittaisi sitä, että me sitten pystyttäisiin hyödyntämään viranomaisten välillä näitä avautuvia tietovarantoja, niitä ei tarvitsisi siis kerätä päällekkäin. Ja toki sitten näiden aineistojen tarjonta koulutukselle ja myös tutkimusdatan avaaminen. Ja osana tätä avoimen tiedon ohjelmaa sitten toteutetaan tämä avoimen datan palvelu, eli dataportaalia, joka on siis maksuton palvelu, joka nyt sitten mahdollistaa näiden avautuvien julkisen hallinnon tietovarantojen, toki muidenkin tietovarantojen, kuvailun tähän dataportaaliin. Eli siinä kuvailutietojen lisäksi pitäisi määrittää tai kertoa myös, minkälaisten rajapintojen tai esimerkiksi menetelmien kautta näihin palveluihin tai sanotaanko tietovarantoihin, miten niitä tietovarantoja voidaan käyttää, miten sinne voidaan kytkeytyä, miten sitä voidaan hyödyntää. Jatkokehityksessä on sitten tarkoitus katsoa, voidaanko sinne kehitellä jotain rajapintapalvelua, mahdollista datahotellia varannoille, joille ei sitten löydy esimerkiksi paikkaa enää sen jälkeen, kun on avattu. Ideana kuitenkin, että meillä on 1 luukku avoimeen julkiseen dataan, mutta se ei missään tapauksessa rajata pois dataportaaleja, mitä meillä on jo olemassa. Niitä on ympäri Eurooppaa, mutta sen lisäksi meillä on esimerkiksi Helsingin dataportaali, Helsinki Region InfoShare. Meillä on Tampereella omaa toimintaa ympäri Suomea. Eli tarkoituksena on toteuttaa niin, että tämä homma niin, että me ollaan yhteen toimivina muiden dataportaalien kanssa, eli voidaan haravoida nämä kuvailutiedot tähän dataportaaliin. Eli kyseessä on siis tekninen alusta, ohjeistus, tukipalvelu, jolla voidaan tarjota tukea ja ohjeita myös näille organisaatioille, jotka avaavat näitä tietovarantojansa. Ja lyhyesti sitten vielä tämä, että miten tässä edetään. Eli meillä Valtion IT-palvelukeskus on puitejärjestelyn kautta hankkinut Koforen ja Adagen tähän toteuttamaan tämän meidän avoimen datan palvelun. Ja tämä sitten pystytään yhdessä tämmöisen palvelutietovarannon ja yhteentoimivuus.fi-palvelun kanssa. Ja alustaksi on valittu Siikan, ja tässä pitäisi toteuttaa myös niin sanottu avoimen tiedon viitearkkitehtuuri ja metatietomalli. Avoimen tiedon käyttöehdot on periaatteessa, niitä toteutetaan, on lausuntokierroksella tällä hetkellä avoimen tiedon ohjelmassa jo, eli nämä kaikki kytkeytyy aika pitkälti yhteen. Ja aikataulu, eli toteutus on käynnistetty, hanke on periaatteessa käynnistynyt jo hieman aikaisemmin, mutta tämä konkreettinen toteutus on käynnistetty nyt marraskuussa, ja tarkoituksena on viedä tämän dataportaalin kehitysversiot verkkoon kaikkien kommentoitavaksi, ja palvelu pitäisi saada valmiiksi nyt sitten alkuvuodesta 2014. Ja nämä pidemmän tähtäimen tavoitteet osana tätä dataportaalia on sitten tietysti tämä, että me saadaan ne julkisen hallinnon tietovarannot yhdenmukaisesti kuvaltua niin, että me voidaan parantaa sitä saavutettavuutta, että niitä pystytään hyödyntämään näiden palvelujen kehityksessä, me pystytään avaamaan sitä tietoa, tuomaan sitä kansalaisille avoimesti ja toteuttamaan tätä avoimen hallinnon ideaa. Ja sitten myös se, että me pystytään hyödyntämään niitä esimerkiksi täällä julkiseteilävissä tai jossain muussa kehittämisympäristössä. Ja sitten toisena tärkeänä tavoitteena on tämä, että me pystytään osana kokonaisuutta. Eli meillä on kansallinen palveluväylä ja sitä kautta päästään tähän kansalliseen palveluarkkitehtuuriin, eli ei unohdeta sitä kokonaisuutta, missä toimitaan. Eli se avoin data, siihen pitää päästä käsiksi myös sen palveluväylän kautta, jos sitä pitää hyödyntää näissä palveluissa, mitä siihen tuotetaan. Sitten oli tämä päällekkäisen tiedonkeruun tavoite, eli saadaan se pois, mutta kuitenkin pitää taata, että tiedon alkuperä ja luotettavuus on kunnossa. Ja sitten ehkä tämmöisenä pidemmän tähtäimen ideana voisi ajatella tämmöistä, kun me saadaan se julkinen data kaikkien kansalaisten näkyville käsiin, niin tämmöinen my data, omat tiedot, ajattelu, että päästäänkö siitä etenemään, ei välttämättä ehkä avoimen julkisen datan kautta, mutta siihen liittyen
myös ei-julkisen takautta tämmöiseen omat tiedot ajatteluun, eli yksilön oikeus näitä itseä käsitteleviin tietoihin. Ja tässä sitten lyhyesti tämä koko kaunis kokonaisuus selkeällä virkamieskuvalla esitettynä. Eli meillä on avoimen tiedon ohjelma, joka tukee organisaatioita, jotka avaavat sitten tietovarantojansa tänne, tuovat, kuvailevat niitä dataportaaliin. Jossain vaiheessa toivottavasti saadaan jonkinlaisia rajapintapalveluita sinne. Tarjotaan koulutusta, tukipalvelua, meillä on kuvailutiedot siellä ja tietovarantoja toivottavasti voidaan hyödyntää näissä erilaisissa palveluissa. Ja näin lyhyesti dataportaali ja julkiseteläpä. Tosiaan meillä on toiminnon wiki, josta saa tietoa näistä meidän hankkeista ja sitten lähemmin sitten tästä avoimen tiedon ohjelmasta, niin löytyy valtiovarainministeriön sivuilta. Hienoa. Kiitoksia. Kiitos. Pysy siinä vielä hetki. Hyvin pidetty aikataulu. Yksi nopea Mikaelille. 2 minuuttia yli. Ole hyvä. Sanoisin, että ei oikein mitenkään. Eli voidaan ajatella, että jos meillä on vaikka tuo avoimen datan palvelu, dataportaali, ehkä jossain määrin julkiseen tai läpi, jos niiden pysyvästä rahoituksesta ja ylläpidosta sovitaan, niin saattaisi olla mahdollista, että ne ehkä menisivät torin ylläpidottavaksi, mutta tästä ei olla vielä sovittu. Eli kytköksiä on aika vähän. Tori on ehkä enemmänkin infrastruktuuripalvelujen tarjoava taho. Näin. Hyvä. Ja mä voisin kysyä vielä, että miten te olette ajatelleet, että hienoa, että kun on niin kun aktiivinen ohjelmatyö alkaa tämän tiimoilta myös valtion tasolla. Kiitokset. Kysymys, miten te olette ajatelleet niin kun tätä kehittäjäyhteistyötä kehittää tuossa julki-ICT ja valtion avoimen datan piirissä? Tässähän sitä jo tehdään, mutta onko muita ajatuksia? Joo, tämä on tietysti aika hyvä foorumi siihen, että täälläkin varmaan osa paikalla olijoista on seurannut jonkun verran sitä meidän työtä ja taitaa olla ehkä ohjausryhmän jäsenkin paikalla tässä, joka on meidän tämän julkiseteläbin ohjausryhmässä. Tosiaan on tarkoitus muun muassa OKFn kanssa ja sitten erilaisten toimijoiden kanssa jatkaa tätä vuoropuhelua ja pyrkiä keskustelemaan siitä, viedä nämä tuotokset verkkoon kommentoille, että saadaan sitä palautetta, mitenkä nämä meidän kehittämishankkeet, alustat etenee. Eli ei tehdä sitä pelkästään julkisen hallinnon näkökulmasta ja oletetaan, että me tunnetaan asiakkaiden tai käyttäjien tarpeet paremmin kuin käyttäjät itse. Eli pyritään saamaan sitä palautetta ja ottaa näitä toimijoita mukaan näihin projekti- ja ohjausryhmiin ja yleensä näihin projektissa toimintaan. Hyvä näin. Kiitokset. Kiitos. Ja yhteistyötä puhuttiin tuossa jo aluksi ja nyt jatketaan yhteistyöteemalla, eli seuraavaksi kuullaan virkamiesten avoimesta verkostosta, millä tavalla voidaan rakentaa virkamiesten kesken yhteistyötä. Meille tulee ylitarkastaja Johanna Kotipelto Verohallinnosta kertomaan, ja Verohallintohan on ollut tällaisten uudenlaisten toimintatapojen edelläkävijöitä ainakin Suomessa ja väittäisin niin kuin myös Euroopassa ja maailmassa, eli hyvä eksemplaari monelle muulle virkakoneiden osalle. Kiitoksia. Hyvää iltapäivää lienee paikallaan sanoa. Mä tulen sieltä Mikaelin organisaatiopömpelistä Verohallinnosta. Meillä pääjohtaja pisti pystyyn palveluväyläkokeilun todella ketterästi, eli olemme jo Viron verottajan kanssa kokeilemassa yhteistyötä ja katsomassa, mitä siitä saadaan aikaiseksi. Me olemme avanneet yhteisöjen tuloverotuksen julkisia tietoja nyt kierroksen numero 2. Tällä kierroksella me yritimme miettiä, että minne me laitetaan ne ja minkälaiseen urlinpäähän me niitä laitetaan. Kiitos avoimen tiedon yhteisölle, avoimen datan yhteisölle. Te olette olleet aivan korvaamaton sparrauskumppani siinä, kun verottajan pienet virkamiehet miettivät omissa siiloissaan tietohallinnossa, erilaisten pömpelien äärellä, liiketoiminnan puolella, viestinnässä, että mitä se datan avaaminen oikein on. Eli sanotaanko, että siellä organisaation sisällä on 1001 yhteistyön paikkaa, jotka täytyy saada avoimiksi. Ja kun tehdään ihan uusia asioita, niin se paras asiantuntemus löytyy yleensä sieltä, joka jo oli tehnyt jotakin. Avoimen datan yhteisö on usein kysynyt, varsinkin sieltä datajournalismin puolelta, että ihan kiva, että avaatte nyt julkiset tuloverotustiedot, mutta mistä saadaan yritysten omistustiedot? Ja silloin mennään sitten toiseen hallinnonalaan, mennään toiseen siiloon. Me rakennamme TEMin alaisen kaupparekisterin kanssa yhdessä YTJ:tä, eli yritys- ja yhteisötietojärjestelmää, joka on osa sitä yritysten alkupään rekisteröintitietoa, mutta varsinaiset omistustiedot ovat sitten ihan jossakin muualla. Eli siilo siilon perään täytyy ylittää ja puhkoa, että päästään kokonaisuuteen.
Mekin mietimme, että pitäisikö sen meidän datan olla missä portaalissa, minkälaisilla lisensseillä varustettuna, eli sitä yhteistyötä vaaditaan vallan vimmatusti. Onneksi on Facebook, onneksi on LinkedIn, onneksi on OKF. Avoimen tiedon ohjelmasta Mikael mainitsi, ja sen verran teen aasinsiltaa tähän, että verottaja lähetti mukaan työjärjestyslakimiehemme. Eli odotettavissa on varmaan lupa odottaa muutosta, että miten me avaudumme entistä enemmän ja järkevämmin yhteistyöllä. Kaiken kaikkiaan, jos me ajatellaan, tuossa mä nappasin tuommoisen harmaan kuvan talouselämästä viime perjantailta, jossa IT-professori Voutilainen listasi valtion megahankkeita. Ja täytyy laittaa täppä aika moneen ruutuun, että olen ollut mukana, olen kuullut, mikäs tämä on. Eli koko ajan virkamiehet niin kunnissa kuin virastoissa, ministeriöissä vaihtavat tietoa, etsivät vimmatusti. Jos me nyt tehdään pieni käsiharjoitus, niin kuinka moni teistä aloittaa työpäivänsä etsimällä jotain tietoa? Muutama. Nousee vielä. Eli kuka, mitä, missä, milloin. Me etsitään tietoa aivan liikaa, jos me ajatellaan, että meillä on kuitenkin näitä rakkineita pienempiä ja isompia joka puolella. Eli meidän pitäisi päästä tiedon jakamiseen. Kuinka moni teistä on nähnyt tämän sinireunaisen haren? Täällä on paljon valtiovirkamiehiä, paljon tiedonetsijöitä. Eli mulle ei itselleni ole kovin selvää, miten verohallinnon hankkeet näkyvät tuolla. Mä oon oppinut ajattelemaan tämän enemmän sellaisena ministeritasoisena isojen juttujen paikkana. Mitä avataan ja miten avataan? Kuka sanoo, miten pitää tulla mukaan siihen avaamiseen? Eli kun toi avoimen tiedon ohjelma alkoi, niin me jo kysyttiin silloin ylemmiltä ministereiltä ja vertaisimmiltamme, että miten tullaan mukaan tähän avoimuuteen. Jos ajattelette, että verottajalle on annettu joku 300 miljoonaa euroa, hoitakaa toimintanne, ja sitten me tehdään vuosittainen liiketoimintasuunnitelma eri asiakastoimialoille. Tätä lupaamme tehdä, tämän tarjoamme asiakkaille, näin keräämme verovarat teille, hyvät veronmaksajat. Niin voidaanko me yhtäkkiä hypätä, että joo, nyt me ruvetaan osallistamaan. Nyt me mennään Forge-pilvilaboratorioon. Eli me tarvitaan sitä semmoista yhteistä tekemistä, mutta me tarvitaan myöskin se konstruktoidusti tuolta ylhäältä ministeriöistä. Ja sama koskee joka ainoa, että jos lähdetään tuolta pömpelirivistöstä, niin siellä on kaikki Suomen ministeriöt. Siellä ovat kaikki niiden alaiset virastot. Siellä on koko kuntasektori, 320, eikö niin? Ja jokainen niistä joko yksin tai erikseen tekee pikkuprojekteja tai valtavia hankkeita. Apotteja, sateita, Forgea, data-avausta ja niin poispäin. Eli joka paikassa, mä oon piirtänyt tuonne eri värisiä sydämiä, ne voivat olla yksi ja sama henkilö monessa eri portaassa, monessa eri hankkeessa, tai ne ovat tuttuja, jotka tapaavat tällaisilla foorumeilla. Ja sitten ne sopii, että tavataan Facebookissa, vaihdetaan tietoa, lähetä mulle sähköpostia, twiittaa mulle, tee jotain. Ja se iso kysymys on, että kuka tietää? Miten me voidaan välttää veronmaksajien rahoilla sellainen tilanne, että virasto tai kunta päättää tehdä jonkun dataportaalin? Ja sitten käy ilmi ehkä 2 vuotta myöhemmin, että ai jaa, meillä on just semmoinen. Ja kun mietitään, että voitaisiko me käyttää suoraan sitä samaa, niin luultavasti kilpailutuslaki sanoo, että no ette voi laajentaa. Verohallinnon yksi tunnistamistyökalu on surullinen esimerkki siitä, miten rajataan, miten ei voida tehdä yhteistyötä yli tiettyjen lainsäädäntöedellytysten. Tuo virkamiesten avoin verkosto syntyi oikeastaan LVM:n KIDE-seminaarin lopputuotoksena. Mut oli pyydetty sinne paneeliin, ja siinä yleisössä oli semmoista virtaa, että kun ruvettiin puhumaan, että miten se iso muutos, miten se kynnys päästään ylittämään, niin siellä yleisössä tapahtui sellainen, että wow, juuri noin. Ja joku sanoi ääneen siitä vierestä, että me tarvitaan ei evoluutio, vaan revoluutio. Ja niin, vaikka verohallinto ei virallisesti ole Facebookissa, niin mä sain esimieheltäni luvan luoda ja olla mukana tekemässä avoimia verkostoja, jakamassa, syöttämässä, mutta ennen kaikkea tuomassa tietoa. Me sisällä hallinnossa käytetään myöskin jammeria, ja se on ollut yllättävän nopea tapa tuoda niitä pieniä heikkoja signaaleja. Oletteko kuulleet tästä? Kysyä tietoa, onko joku, joka tietää, ja myöskin jakaa. Eli ne sähköiset välineet, se, että saatat hiiren vasemmalle ja kopipeistaat jotakin ikkunasta toiseen, niin se on se kauhean nopea tapa, joka pitää saada nyt aikaiseksi. Mutta ennen kaikkea se on se
revoluutio tällä maailman pisimmällä pururadalla. Se on toimintatapojen muutosta. Se on sitä, että keskeneräisiä asioita voi tuoda esille. Niin kuin esimerkiksi muistaakseni pääjohtajamme sanoi siellä valtion palveluarkkitehtuuriseminaarissa, että me emme vielä tiedä, miten se tapahtuu. On kyse kokeilukulttuurista, on kyse siitä, että on lupa kysyä tyhmiä, on lupa sanoa, että mä en tiedä vielä kaikkea, mutta yhdessä me tiedetään. Eli virkamiesten avoin verkosto varmaan täällä datapuolella on se, joka osaa paljon. Siellä on yrittäjiä, siellä on virkamiehiä, siellä on kuntalaisia, siellä on nuoria vanhoja, siellä on pitkään kehittäneitä, siellä on epäilijöitä, siellä on vastaanväittäjiä. Eli siellä on kaikki ne eriväriset hatut, jotka voivat kysyä ihmisiltä, jotka voivat vastata toisille, jotka voivat sparrata ja heittää ideoita. Tiedätte varmaan jokainen erilaisista kehittelytuokioista, jos te nojaatte taaksepäin ja hyrppäsette kahvia tai teetä. Ja sitten ajatus lähtee kulkemaan, joku kysyy, että miten saataisiin aikaan sitä ja sitä. Ja joku tulee ihan vierestä eri näkökulmalla ja sanoo, että niin, minäkin olen miettinyt monta kertaa noin ja noin. Ja sitten tulee kolmas ja sanoo näin, ja sitten tulee neljäs. Sitten tulee joku, joka sanoo, että niin, mutta muistatteko, varokaa sitten. Tämä on yksi niitä verkostoja, joissa voidaan kysellä ja heitellä, jakaa ja kehittää. Eli kiitos teille, tulkaa mukaan, yritetään sparrata yhdessä niin, että Apps for Finland kehittäjät, innovaattorit voivat sen datan avulla luoda jotain sellaista, mitä me kansalaisina, verottajan asiakkaina, Kelan asiakkaina, valtiovarainministeriölle budjettirahaa tuottavina, tuotannon tekijöinä pystymme paremmin täyttämään tehtävämme. Kiitos ja erinomaista kisaa. Pistä vielä pois, otetaan sinultakin. Sinä alitit aikasi upeasti. Otetaan yksi nopea. Siinä oli semmoinen, mihin mä haluan tuossa napata heti kiinni, niin oli se oli sana muutosagentti. Mm. Ja se on asia, joka mekin ollaan konkreettisesti havaittu, kun tehdään työtä palvelukehittäjien parissa julkisella sektorilla, että aina löytyy niitä niin kuin yksilöitä, jotka haluaa tehdä asioita todella tavalla. He on aika yksin siellä omissa organisaatioissaan. Ja jos heidät pystyy tuomaan yhteen, niin sitten alkaa tapahtumaan. Juuri näin. Nopeita kysymyksiä. Löytyykö? Jos te ette kysy, niin minä kysyn. Kaikki oli itsestään selvää kaikille. Mä voisin kysyä sitä, että onko teillä on nyt tämä verkosto, onko tämä täysin epämuodollinen? Kyllä. Luodultaan. Kyllä. Pyritte, se oli bottom up. Pyritte niin kuin vaan pitämään yhteyksiä like-minded kavereihin tuolla eri organisaatioissa. Kyllä. Ja yrittää sekä niin kuin kunnalliset että valtiolliset organisaatiorajat. Juuri näin. Kyllä. Joo. Onko teillä ajatuksia organisoitua jatkossa myös jotenkin formaalimmin tai tapahtumien tai muiden kautta? Tapahtumista on keskusteltu ja siitä kasvokkain tapahtuvasta törmäyttämisestä. Tuntuu siltä, että aika moni tuntee jo toisiansa, että sinne on tultu ikään kuin semmoisten pienten epävirallisten tuntemisreittien kautta. Mutta sitten siellä on myöskin sellaisia, en tiedä, joista kukaan ei ole vielä kuullut mitään. Sitten mitä enemmän Facebookissa tulee trolleja ja sun muita yrittäjiä, niin sitä useammin niin sanottu pienydinporukka kysyy, että tunteeko kukaan tätä, onko kukaan nähnyt tätä, Keis Hellä Heikkinen ja niin poispäin. Joo. Mutta enemmän me ehkä ollaan hamuttu juuri tämmöisen avoimen tiedon ohjelman tai OKF:n tyyppisten neuvottelukuntien suuntaan, ja mitä on yrittäjien avoimia verkostoja, virkamiesten keskinäisiä foorumeita, eli sinne, missä sitä asiaa jo tehdään, jolloin tämä voisi olla ikään kuin yksi leijeri siinä niiden virallisten päällä. Mutta olemme avoimia kaikille ehdotuksille. Täytyy yhdessä kehittää, mikähän ei tule valmiiksi. Ja voi olla, että tulee päivä, että tämä käy täysin tarpeettomaksi. Just ja näin. Sitten se on goodbye. Joo. Hyvä. Okay. Kiitoksia. Kiitos. Hienoa työtä. Muutosohjelmassa sen verran, että Jarkko Moilasen avoindata.net-esitys on tästä kohti jäänyt ohjelmasta pois, jota me siirrytään suoraan Pirkanmaalle. Enkä yritä matkia Tampereen murretta tässä, kun se ei multa suju ensinkään. Alueelliset toimet alkavat eri puolilla Suomea, ja nyt tuolla Tampere on hirveässä kirissä tuolla Pirkanmaalla, Tampereen alue, ja siellä on myös lähdössä alueellinen apps-kisa, ja työtä tekee sillä tienoilla niin Open Data Tampereen Sahtomoisen Matti Hermiasta, joka tulee kertomaan, että mitäs pörinää Tampereella tapahtuu.
Tampereella. Ei onnistu. Kiitoksia. Antaa esityksen kelata tuonne alkuun. Tosiaan Jarkko Moilanen on mun kollega ja ei valitettavasti päässyt tähän tilaisuuteen nyt, mutta mä tuun vähän kattaa myös avoindata.nettiä. Joten laite pyörii alusta, siis se on PDF, ei pitäisi olla mitään timingia kyllä. No, aluksi mä voisin kertoa, että aivan mahtavaa olla täällä. Mä viime vuonna osallistuin Apps for Finlandin päätöstilaisuuteen tuolla kaupungintalolla ja mietin, että olisi niin hienoa, kun saataisiin Tampereellakin aktiivinen toiminta, mitä HRI on tehnyt täällä pääkaupunkiseudulla jo monta vuotta. Silloin meillä oli projektisuunnitelmat aika lailla finaalissa, rahoitus oli melkein jo hommattu, mutta vielä oli vähän epäselvää, että miten me saadaan toi asia käyntiin Tampereella ja pääsinkö mä tekemään sitä työtä. No mä pääsin tekemään sitä työtä ja me saatiin homma käyntiin ja ollaan saatu hienoja tuloksia. Ja me järjestettiin kick-off-tilaisuus Tampereella niin tuossa helmikuussa. Kutsuttiin totta kai HRI paikalle ja Ville Meloni tuli sieltä sitten meille vähän jakaa kokemuksia, että mitä täällä pääkaupunkiseudulla on tehty. Ja mulle tuli tosi hyvä mieli sitten, kun Ville niin vilpittömästi onnitteli meitä, sanoi, että jes, Tampere on mukana, tosi hieno juttu, että enää niin kuin pääkaupunkiseutu ei ole yksinään tässä. Ja mä haluan vilpittömästi sanoa, että kiitos HRI. Aivan loistavaa pioneerityötä olette tehnyt ja kaikki Ville, Petri, Hami, Tania ja kaikki muut, jotka HRIssa on mukana, niin aivan loistavaa työtä ja me ollaan opittu paljon teiltä. Me ollaan suoraan kopioitu jotain teidän juttua, tuotu vähän omaa twistiä siihen ja mä uskon, että tämä on hyvä juttu teillekin, koska me tuodaan jotain uutta nyt ja teillä on tämmöinen tavallaan keskustelukumppani, joka myöskin vähän kirittää teitä ja näin, niin tämä on tosi hyvä juttu. Alueelliset apps-kisat. Meillä oli heti alusta pitäen selvää, että me tullaan järjestämään kilpailuja. Ei pelkästään se, että me avataan dataa, niin ei se tuo vielä mitään. Sitten vasta kun niihin saadaan sovelluksia, saadaan palveluja, visualisointeja ja muita, missä hyödynnetään sitä dataa, niin se on se juttu. Ja me mietittiin, että lähdetäänkö me rakentamaan omaa kilpailua vai miten me tämä tehdään. Me päädyttiin siihen, että otetaan tämä Apps-malli käyttöön. Ja tehdään tästä yhteensopiva tästä meidän kisasta tuon Apps for Finlandin kanssa, jolloin ne, jotka osallistuu meidän kisaan, pystyy samalla työllään osallistumaan sitten myös tähän kansalliseen kisaan. Kategorianimet on vähän erilaiset, mutta ne on periaatteessa ja käytännössä aivan samat kuin Apps for Finlandissa tänä vuonna. Meillä oli sovellus, visualisointi, idea ja mahdollistajasarjat. Ja sen lisäksi meillä oli myös haasteita, joita sitten kerättiin meidän kumppaneilta. Mutta miksi sitten alueellinen Apps-kisa? Kaksi tärkeintä syytä on tuossa. Ensinnäkin me saadaan tätä meidän paikallista alueellista dataa tutuksi kehittäjille ja muille, jotka haluaa hyödyntää sitä dataa. Ja toinen on totta kai sitten se, että me saadaan sitä dataa hyödyntäviä ratkaisuja. On ne sovelluksia, on ne palveluja, on ne visualisointeja tai jotain muita ratkaisuja. Ja tästä syntyy sitten se lumipallo, joka lähtee pyöriin. Me avataan dataa, tehdään se tutuksi, jotkut hyödyntää sitä. Me pystytään osoittamaan, että tätä kannattaa avata tätä dataa, koska sitä hyödynnetään, tulee hienoja ratkaisuja, sitä avataan lisää ja jälleen useampi saa tiedon siitä, että mitä dataa on saatavilla ja mitä sillä voi tehdä. Ja tämä on nyt ollut hyvä startti. Jarmo sanoi avauksessa, että 20 datasettia oli auki, kun ensimmäinen Apps-kisa järjestettiin. No meillä oli alueella noin 50 datasettia, mutta kansallisestihan meillä oli tosi paljon dataa saatavilla. Meidän kisassa oli ehtona, että jos rakentaa sovelluksen tai jonkun muun ratkaisun, niin siinä piti hyödyntää vähintään yhtä alueella avattua datajoukkoa. Mitä muita tavallaan syitä tähän? Me ollaan lähtökohtaisesti lähdetty Tampereella, että me ei olla pelkästään Tampereen avoin data, vaan me ollaan seudullinen. Vähän niin kuin täällä pääkaupunkiseudullakin on lähdetty siihen. Me haluttiin nimetä toi kisakin Apps for Pirkanmaaksi eikä Apps for Tampereeksi. Tähän asti Tampere on oikeastaan ainoastaan avannut dataa Pirkanmaan seudulla. Joitain muita avauksia on muillakin, mutta kunnat ei niinkään ole vielä tässä mukana. Tämä oli yksi tapa tavallaan aloittaa tätä seudullista yhteistyötä. Meillä on kilpailu, joka on nimetty Apps for Pirkanmaaksi,
ja voidaan sitä kautta lähteä tekemään yhteistyötä. Mutta totta kai me myöskin haluttiin Pirkanmaalta osallistuja enemmän Apps for Finlandiin, joten tämä oli tavallaan tapa kannustaa myöskin sikäläisiä kehittäjiä ja muita niin osallistuu kansalliseen sarjaan. Mitä yllättäviä tuloksia tässä sitten on tullut, niin on se, että kun me annetaan tämä data kehittäjille, että tehkää sillä jotain, ja ne oikeasti on motivoituneita ja tekee, niin ne myöskin antaa meille palautetta, että datassa on virheitä. Rajapinnat ei ehkä toimi ihan niin kuin pitäisi. Ja me pystytään kehittämään sitä dataa ja rajapintoja sen mukaan. Mutta myöskin me sitten saatiin kytkentöjä yliopistoihin ja yrityksiin ja sitä kautta eri sidosryhmiin. Meille tuli 15 työtä, 8 sovellusta, 7 ideaa, ei yhtään visualisointityötä, mikä yllätti aivan totaalisesti muut. Mutta ehkä siinä on myöskin ollut se, että mitä dataa me on avattu. Ehkä siellä talousdataa olisi voinut visualisoida ja olisikin voinut, mutta se on aika työlästä kuitenkin ruveta niin kuin monta kymmentä tuhatta talous Excel-riviä käsittelee ja pureutuu siihen. Mutta myöskin se, että mitä data on avattu, niin se ohjasi aika paljon, että minkälaisia töitä tulee. Tampereen kaupunki on muun muassa avannut kaikkien roskisten sijaintitiedot. Meillä tuli 2 sovellusta, jotka hyödyntivät tätä tietoa, että löydä lähiroskis ja tiettyjä pelillisiä elementtejä ja tällaisia. Eli se on yksi havaittu ja opittu asia tässä. Meillä oli liian vähän aikaa tekijöille. Me viestittiin siitä liian myöhään. Ja se näkyy ihan selkeästi tuossa vähäisessä määrässä, että miten paljon tuli osallistujia. Apps for Finlandin kanssa tämä yhteistyö toimii hyvin, ja sitä kannattaa kehittää jatkossakin. Ja mä kannustan kaikkia muitakin alueita, jotka miettii tätä. Mä tiedän, että Turun seudulla ja Mikkelin seudulla ja Oulun seudulla on kiinnostusta, niin kannattaa pohtia tämmöistä yhteistyötä, ja mekin mielellään autetaan muita. Ja sitten nuo haasteet vaatii työtä. Ne vaatii työtä siltä haasteen esittäjältä. Sitä aihepiiriä pitää tehdä tutuksi, sitä dataa pitää esitellä ja tulla kertoa kehittäjille ja kilpailuosallistujille, että kuinka sitä voi hyödyntää. Ensi vuonna järjestetään Apps for Pirkanmaa. Ajankohta on päätettävä riittävän ajoissa ja otetaan yliopistot ja muut oppilaitokset mukaan tähän. Opiskelijat voisivat saada opintopisteitä siitä, että ne osallistuu kilpailuun. Kursseilla voitaisiin hyödyntää dataa, avointa dataa ja tehdä sillä jotain harjoituksia. Ja tiivistetään yhteistyötä Apps for Finlandin kanssa. Muun muassa voitaisiin vaikka lähteä niin kuin teknisistä alustasta. Meillä voisi olla yksi alusta Suomessa, johon tehdään vaikka eri alueille omia osastoja sinne, että ei lähdetä tekemään niin kuin tavallaan samaa asiaa moneen kertaan. Tämä on meillä Pirkanmaalla ollut jo monessa asiassa, että tehdään kansallisesti kaikki, mitä pystytään tekemään. Paljon saatiin palautetta. Täällä muun muassa viitattiin siihen, että voisi olla vaikka pirkanmaa.appsforfinland.fi, tuo tekninen alusta. Se on havaittu myös meidän osallistujien joukossa. Pääosin tuli positiivista palautetta ja moni on varmasti osallistumassa ensi vuonnakin. Nythän meillä on paljon helpompi lähteä jo ensi vuoteen, koska kilpailu on järjestetty jo kerran. Jotkut jo tietää siitä jotain. Mutta ensimmäistä kertaa, kun lähdetään uutta kilpailua tekemään, niin viestintään ja markkinointiin pitää panostaa paljon. Mutta sitten lyhyesti vielä mä kerron tästä Avoin Data -netistä, joka on tämmöinen kaikille avoimen datan tietopalvelu. Miksi me tämmöinen lähdettiin myöskin pystyttää tuolla Pirkanmaalla? No, Facebookissa käydään paljon keskustelua, hyvää keskustelua ja aktiivista keskustelua, mutta sieltä ei kyllä löydä sitä kysymystä, minkä on ehkä huomannut siellä kuukausi tai viikko tai jopa päivä sitten. Se hukkuu sinne, eikä siellä ole hyvää hakutoimintoa. Me päätettiin sitten lähteä tämmöiselle kysy-ja-vastaa-palstalla, jossa voi esittää suomeksi kysymyksiä avoimesta datasta. Muut voi peukuttaa hyviä kysymyksiä, muut voi vastata niihin kysymyksiin, ja parhaita vastauksia myöskin voi kannattaa ja peukuttaa, jolloin meille syntyy tämmöinen avoin tietovaranto avoimesta datasta, joka toivottavasti on sitten mahdollisimman monelle hyödyksi, eikä niitä samoja kysymyksiä tarvitse esittää moneen otteeseen. Meidän kehittäjällä Jarkko Moilasella sitten lähti mopo käsistä, ja hän rupesi sitten rakentamaan tänne rajapintoja ja muita, ja onneksi se mopo lähti käsistä, koska nyt kaikki se täällä oleva tieto on integroitavissa myös muiden palveluihin, ja tuossa on muutama organisaatio, jotka tällä hetkellä käyttää tätä palvelua. Eli omille web-sivuilleen saa sieltä helposti vaikka Jyväskylään liittyvät kysymykset, tai jotain muuta.
palvelusuosio on kasvanut pikkuhiljaa, mutta se mitä me tässä nyt on opittu, niin palvelu on ollut selvä tilaus. Ja näille asiantuntijaorganisaatioille, datan avaajille, pitää tässä vaiheessa vielä puskea, heittää linkkiä sinne, että tämmöinen palvelu, tämmöinen kysymys on esitetty, johon te ehkä osaatte vastata. Käykää vastaamassa tässä palvelussa siihen, niin teidän ei aina tarvitse uudelleen ja uudelleen vastata siihen kysymykseen. Tavallaan helpotetaan myöskin datan avaajien työtä siinä ongelmanratkaisussa. Palvelu käy ja kukkuu ihan hyvin. Yksi semmoinen, täällä on VM:kin paikalla ja muita varmaan, jotka vastaa avoimen datan portaalista, niin yksi ajatus olisi se, että kannattaisiko tämä tuoda, meidän puolesta kyllä kannattaa ja ollaan mielellään auttamassa, niin kannattaisiko tuoda osaksi tuota kansallista avoimen datan portaalia ja palvelua. Se voisi olla semmoinen juttu, mikä ehdottomasti kyllä meidän mielestä ainakin kannattaa tehdä. Tarvitaan jonkin verran aktiivisia kehittäjiä ja ylläpitäjiä sinne pyörittää tätä palvelua. Ideanahan on se, että tavallaan yhteisö vastaa tästä palvelusta. Toki ei meillä ole mitään sitä vastaa, jos siihen palkataan henkilöitä, jotka huolehtii tästä ylläpidosta, mutta se on tavallaan tämmöinen yhteisön palvelu. Kustannukset. No, siinä on mitä me siitä maksettiin. Mun kollega tosiaan Moilasen Jarkko teki tämän projektin puitteissa sen työn. Ei maksanut hirveästi, 120 euroa. Tämä on oikeasti semmoinen hieno kevennys aina kun mä menen. Tämä on hyvä kevennys, kun mä menen puhua tuolla vaikka nyt Tampereen kaupungin tietohallinnolle, että tämmöinen palvelu pistettiin pystyyn ja arvotkaa paljon maksoa, niin sitten, no joitakin tuhansia euroa tai joten kymmeniä tuhansia euroa, no 120 euroa. Ei, nämä on nykyään open source softa on paljon saatavilla, palvelimetkaan ei maksa mitään ja näin, että siis tämä on helppo oikeasti, kun ruvetaan vaan tekemään, eikä maksa paljon. Siinä oli mun puheeni ja vähän Moilasen Jarkon puhetta. Tervetuloa Tampereelle virtuaalisesti tai ihan paikan päälle tämän viikon perjantaina. Siellä on kuulemma jotkut bileet. Kiitoksia. Avoin datahan usein ollaan sitä mieltä, että tämä on niin kuin erityisesti tämmöinen julkisen sektorin asia, mutta tosiasiahan on se, että kun tämä ilmiö tästä etenee ja kehittyy, niin on monenlaista muutakin dataa, jota voi avoimena datana käsitellä. Yritysten data voisi olla ja moni osin pitäisi olla avointa dataa, ja esimerkiksi my data is mine -ajattelu, että minä omistan datani, niin sen ulottaminen yritysdataan niin on toimenpide, joka täytyy jossakin vaiheessa tehdä. Sitten on niitä data-aineistoja, joihin liittyy erilaisia omistuksia ja esimerkiksi tekijäoikeuksia, ja näin ollen ne on komplisoidumpia, mutta toisaalta niillä sektoreilla niin tiedon jakaminen ja avoimuus niin tuo minusta tosi paljon hyötyjä, mutta se voi olla disruptiivinen ilmiö. Ja yksi niistä alueista on tutkimus- ja kehittämistieto, akateeminen tieto. Ja nyt puhutaan sitten avoimesta datasta yliopisto-opetuksessa, millä tavalla se siihen maailmaan liittyy, ja meille tulee asiasta puhumaan Mäenpään Hanna, tervetuloa. Helsingin yliopisto tietojen käsittelylaitos. Saas mut on. Halo. Moi. Eli mun aiheeni on se, että voisiko Kumpulan tiedeyhteisö olla teidän partnerina. Mulla on tästä seuraava slaidi. Eli mä oon väitöskirjatutkija tietojen käsittelytieteen laitokselta. Mun erityinen kiinnostuksen kohde on softa-innovaatio. Rakastan nopeata tuotekehitystä, jota tässä Appsi-kontekstissa varmasti paljon tehdään. Ja prototyyppiprojekteja, sitä niin kuin problematiikkaa, että millä pikkusella prototyypillä, minimituotteella ja MVP:llä kannattaa hyökätä sitten markkinoille tai muulle yleisölle. Ja tässä on Kumpulan kampus. Eli se nimensä mukaisesti sijaitsee tuossa Arabian kyljessä. Siellä on koko matemaattis-luonnontieteellinen tiedekunta, eli kemia, fyssa, geo- ja maantiede, matematiikka, tilastotiede ja tietojen käsittelytiede. Ja sen lisäksi on ilmatieteen laitos. Onko täällä ketään sieltä? Joo, teillä on paras ruoka. Kiitos. Mä tuun kysyä, miten mä pääsen sinne, koska tää on instituutti, niin opiskelijat on siellä
siellä kulunvalvonnan uhreja. Eli mun suhde tuohon Apps for Finland-kilpailuun on tämä. Mä oon pitänyt 2 vuonna kursseja, ja näistä todella on saanut jo opintopisteitä. Eli pilottikurssi oli 2012, mä keräsin 4 meidän koulun parasta devaajaa, ja kokeilin tätä niin kuin toimintamallia, että miten tämä sopisi meidän koulutukseen. Sopi hyvin, me tehtiin taukopaikkaopas. Se on nykyään sitä avointa lähdekoodia, voitte käydä katsomassa GitHubista. Mellovi eli Mikko oli siinä, muistaakseni sen omistaja. Ja sitten tänä vuonna mä en kerännyt 4 parasta devaajaa, vaan mä avasin sen konseptin koululaisille. Ihan meidän kuka tahansa sai osallistua ja siihen tuli jonkun verran opiskelijoita, muistaakseni 13. Me saatiin, siis 13 oli meidän laitokselta ja tiedekunnasta ja sitten siinä oli vielä Joensuustakin yksi tyyppi osallistunut. Eli meillä kaatui niin kuin tiedekunnan rajat siihen nyt, että onnistui yhteistyö niiden maantieteilijöiden geodata tai siis paikkatietokarttadata. He on ammattilaisia siinä ja muiden tämmöisten kanssa. Tässä on nämä sovellukset. Me ei pärjätty hirveän hyvin, eli ei ollenkaan, ei ole finaalissa. Toivottavasti on haastesarjassa joku noista, mutta meillä oli hirveän mukavaa tehdä se ja meillä oli hyvä drive. Vain ne ihmiset, jotka oli oikeasti kiinnostunut tästä projektista, niin osallistui, eli läpipääsyprosentti oli ihan äärettömän hyvä, parhaita. Ja mä ajattelin, että mä tuon Porottaa-sovelluksen, joka tuli sieltä maantieteen laitokselta, niin esittelisin tässä vähän. Se konsepti oli, että paistaako kalliossa tietyllä terassilla aurinko. Ja se ei kuulosta hirveän kunnianhimoiselta tavallaan, siis sillä tavalla, kun nyt tämä on tämä yhteiskuntavaikuttaminen ja muu tässä appsissa teemana. Mutta en tiedä, voi sitten joku keksi jotain, mutta siis tämä oli aivan mielipuolinen tämä data-analyysi, minkä tuotoksena sitten tuli tämä, että paistaa, ei paista. Tämä käytettiin tietenkin osoitetietoa, missä on terassit, Helsingin karttaa, maaston korkeusmallia, laserkeilausaineisto, joka on tässä. Siinä havainnollistetaan, miten rakennukset menee ja missä menee niiden katveet. Sen lisäksi otettiin huomioon auringon kulma, vuoden aika, sää ja tietenkin auringon kulmasta johtuen myös tämä kellonaika. Ja tämä on data science. Tähän pystyy vain tieteilijät, voisin väittää. On heistä hirveän ylpeä, toivottavasti he tulevat illalla. Eli tämä oli Mansan laitos. Ja mä olen tosiaan täältä tietojenkäsittelytieteen laitokselta. Se on Suomen johtavia, ellen sano johtava, tämän alan oppilaitos. Meillä on noin 1600, eli tuo luku on väärin, se on 1700 oppilasta. Ja meidän opetus perustuu ihan huippututkimukseen, ollaan palkittuja silläkin alalla. Eli meidän opetusmenetelmät on todella hyviä. Mä kerron kohta, mitä meillä opetetaan, mutta se vielä toi pikku pingviini, tuossa Linux on meiltä kotoisin. Linus Torvalds oli opiskelijana ja työntekijänä meillä. Parikymmentä vuotta sitten se oli sitten, startattiin se, eli pitkät juuret siinä. Ja mitä me osataan sitten? Me osataan ohjelmoida. Meidän ihan perusopiskelijat käy erinomaiset ohjelmoinnin kurssit. Sen lisäksi heille opetetaan tietorakenteita, algoritmeja. Ja kun ne pääsee eteenpäin opinnoissa, niin meillä on todella syvällistä osaamista data miningista ja koneoppimisesta, tekoälystä, merkkijonomenetelmistä. Ollaan big data, open data. No, siinähän ne kohta siirtyvät kohti toisiaan. Sitten vielä nämä niin pilviperustaiset ympäristöt on meillä myöskin vahvasti opetuksessa tutkimisessa mukana. Ja sitten lopputulos on, että ihmiset osaa ohjelmoida mobiilipalveluita, webipalveluita, kaiken näköisiä pelejäkin meillä on. Nyt meillä on kursseja ja tutkimusta pelialalta myöskin, tietenkin. Se on nosteessa niin ihanasti. No, mitä meidän kanssa voi tehdä yhteistyötä, niin sit meillä on tämmöisiä takeaway-kursseja, eli meidän loistava ohjelmoinnin perusopinto, kokonaisuus, ensimmäisen vuoden opinnot, ne voi suorittaa missä vaan. Ne on suomeksi ja englanniksi. Sen lisäksi meillä on kursseja algoritmeista, palveluohjelmoinnista ja sitten myös Clojure, vähän erikoisemmasta kielestä. Nämä on siis tarkoittaa mock.fi, käykää katsomassa. Se tarkoittaa ihan konkreettisesti sitä, että nämä kurssit voidaan ottaa käyttöön missä tahansa oppilaitoksessa tai missä tahansa ympäristössä, kun haluaa itse oppia, niin joo. Ja ohjelmoinnin
peruskurssien kautta saa myös opinto-oikeuden meille. Eli MOOC.fi, se on meidän ylpeys. Sen lisäksi meillä on tutkimukseen liittyen ohjelmistojärjestelmien kontekstissa tämmöinen ketterä prototyyppitehdas, eli Software Factory. Siellä maisteriopiskelijat ja tällä hetkellä kansainvälinen tiimi, vaihto-opiskelijoita on paljon, niin he tekevät niin kuin 7 viikkoa, 4-5 päivää viikossa töitä, ihan täyttä työtä. Ja tekee siellä sitten, tämä on tämmöinen ketterä työelämäsimulaatio, olen itse sen käynyt, se on tosi hyvä. Mutta tähän voi hakea kuka tahansa. Eli jos teillä on projekti, joka tarvitsisi koodivääntöä, se voisi olla ehkä semmoinen, joka on jo rahoitettu, jolla tulee näkyvyyttä, niin Software Factory CC sinne vaan ja hakemusta. Se on yksi rajapinta, miten meidän kanssa voi olla yhteydessä ja toiminnassa. Mutta sitten, niin kuin sanoin tuossa aluksi, että meillä kaatui tiedekunnan rajat, niin joo. Meidän kautta on mahdollista tavoittaa koko matemaattis-luonnollinen tieteellinen tiedekunta, koska me ollaan siinä lähellä ja minä siellä suhaan. Pystyn järjestämään hackathoneja. Appso Finlandin järjestettiin, mä kerron kohta lisää. Meillä voi järjestää ohjelmointikilpailu, codecampeja, ihan oikeastaan mitä vaan toimintaa. Paketoidaan se niin, että siitä hyötyy kaikille, eli pisteitä opiskelijoille ja esimerkiksi muiden oppilaitosten opiskelijat, jos ne osallistuu meidän tämmöisiin, niin meillä on mahdollisuus kirjoitella siitä sitten opintopisteet muillekin. Mutta ottakaa yhteyttä, niin tehdään jotain mukavaa. Rajalliset resurssit meillä tietenkin on, mutta hyviin juttuihin, pieniin tarinoihin meillä on aina aikaa. Kiitos. Maailmassa aina niitä ihmisiä, jotka aloittaa asioita, ja seuraava puhuja on ihminen, joka on aika lailla henkilökohtaisesti vastuussa siitä, että tässä tänään ollaan. Eli yksi Suomen avoimen tiedon niin kuin ensimmäisiä lipunkantajia ja pioneereja ja avoimen tiedon oppaan kirjoittajia jo silloin vuodelta suoja kuokka. Eli Poikola Antti Otavan opistosta, Open Knowledge Foundationista, joka tulee puhumaan meille siitä, että kuinka me tehdään käyttäjälähtöisemmin datan avaamista. Eli ei, miten päästään summamutikasta, niin tavallaan tarvelähtöiseen datan avaukseen. Ole hyvä, Joki. Joo, näköjään mun kalvotkin on löytyneet tänne. Erittäin mukava olla täällä paikalla, ja tosiaankin mun historia tällä alalla on ehkä vähän jo pitkä, mutta toki datan kanssa on painettu kauan ennenkin kuin 2009, jolloin mä olin järkkäämässä ekaa Apps for Finland-kilpailua. Mutta kysymys kuuluu siis, mitä dataa kaupunkiseutujen tulisi avata? Taustallahan toki näkyy olen lainannut tämän idean, eli vesivärimaalaus Helsingin kartasta toimii avoimella datalla helposti. Kysymykseen olisi helppo vastata, jos tietäisi, mitä dataa on olemassa. Tämän tarinan olen jokusen kerran kertonut, mutta mä kerron sen vielä kerran, koska se edelleenkin hämmästyttää mua. Eli tämä oli vuonna 2010 suurin piirtein, kun mä selailin vähän noita maailman apps-kilpailuja, että minkälaisia tuloksia sieltä on tultu. Ja sitten New Yorkissa oli tämmöinen palvelu, kännykkäpalvelu tehty Trees Near You, eli puut lähelläsi. Voi kännykällä sohottaa johonkin New Yorkin puuhun ja saa tietää siitä, milloin se puu on istutettu, mitä hoitotoimenpiteitä sille on tehty ja minkä rotunen se on. Ja tämä oli mun mielestä täysin hämmentävää. Sen jälkeen, kun mä aloin kävelemään pitkin kaupungin katuja, mihin tahansa mun katse koski, niin mä pystyin alkaa arvioimaan, että mahdollisesti mitä datavarantoja siihen liittyisi. Mutta tämä on tietysti ongelmallista silloin, jos puhutaan niinku vaikka Helsinki Region Infosharein tapauksesta tai Tampereen tapauksesta, että on rajalliset resurssit, muutama tyyppi tahkoo töitä, että saataisiin dataa auki ja jotenkin pitäisi priorisoida toimintaa. Ja olisi kiva kysyä ihmisiltä, että mitä dataa te haluatte saada auki, mutta miten kukaan voisi esimerkiksi toivoa tämmöistä puudataa. Viitatkaa teistä, joka tiesi, että tämmöinen puurekisteri on olemassa. Kaikki ne, jotka on kuullut mun puheenvuoron aikaisemmin. Joo, no mutta tässä oli tämä palvelu, tältä se näytti.
miten me lähdettiin ratkomaan tätä ongelmaa, että mitä kaikkea dataa on olemassa, niin mietittiin, että kaupungeilla on varmaan niin kuin jotain yhteistä. Että Helsingillä ja New Yorkilla on jotain tekemistä keskenään, ja voisiko ne datat luokitella sillä tavalla, että tietäisi edes jotain niin kuin kategorisointeja, mitä kaupungeissa on. Tämä oli tämmöinen pari vuotta sitten tehty tai HRin alkuaikoina visiointi siitä, että jos meillä olisi selkeä tämmöinen keltainen palkki, eli luokittelu siitä, mitä kaikkea dataa kaupungilla on, niin me voitaisiin kytkeä esimerkiksi nämä sovellukset ja datalähteet toisiinsa ja löytää sitä kautta. Esimerkiksi tämä Trees Near You niin liittyy ympäristöön ja siihen liittyy sitten tämä New Yorkin puurekisteri. Sitten oli tämmöinen Mapumental-palvelu siihen aikaan, että voi katsoa kuinka kauan kestää mistäkin Lontoon paikasta päästä keskustaan. Ja nythän vastaavia matka-aikakarttoja toimii jo Helsingissäkin, mikä on erittäin ilahduttavaa. Ei toiminut vielä silloin, eli asiat menee eteenpäin. Mutta tämmöistä selkeät luokittelua ei ollut. Mä kävin läpi kaikkia maailman datakatalogeja ja katoin niitä, että miten ne oli ryhmitelty. Toki ne oli aina jollain tavalla ryhmitelty. Sitten mä katoin niitä läpi, niin niissä alkoi hahmottua, että periaatteessa semmoinen about 20-30 isoa otsikkoa kattaa aika lailla kaiken. Et ne oli vähän eri tavalla nimetty eri kaupungeissa ja oli erilaisia painotuksia. Jossain Lontoon datakatalogissa oli tietysti olympialaiset niin kuin erityisen tärkeänä kategoriana, koska se oli silloin ajankohtaista. Mutta tästä kuvasta vielä puuttuu se, että missä ne datat majailee, eli tietojärjestelmät. No missä se puurekisteri esimerkiksi on? Mä en ole ehkä ihan varma siitä vieläkään, missä se majailee, mutta mä kyselin sitä sitten kaupungeilta, niin tässä on Helsingin kaupungilla on puuvauriosovellus ja sitten on puurekisteri ja puuatlas. Tämän nimisiä sovelluksia. Nämä löytyy Helsingin kaupungin tietojärjestelmän luettelosta, jonka mä sain käsiini, kun mä tein siitä tietopyynnön. Ja mä tein itse asiassa sen verran ikävän tietopyynnön, että mä pyysin kaikkia Helsingin kaupungin tietojärjestelmiä. Ja tietopyyntöön pitää vastata 2 viikossa. Vastaus tuli kaupungin tietohallintopäälliköltä, joka soitti mulle ja sanoi, että olet tehnyt tämmöisen tietopyynnön. Joo, minäkin haluaisin tietää, mitä kaikkia järjestelmiä meidän kaupungilla on. No, mä sitten tasapuolisuuden nimissä kiusasin toistakin kotikaupunkia, eli Jyväskylää, ja siellä on tämä vasemmanpuoleinen listaus, on Jyväskylän paikkatietoaineistojen listaus, joka tuli sieltä nappia painamalla ulos. Siinä oli 350 riviä, josta löytyy sitten katupuut Hännisen kartoitus. No, Helsingin tietojärjestelmäluettelossa on 1040 riviä tietoa. Siellä on varmasti joukossa duplikaatteja, siellä on varmasti joukossa sellaisia, mitä me ei ehkä ymmärretä kaikki ihan tietojärjestelmiksi, niin kuin joku tarrantulostussofta ja sen sellaista, mutta määrä on valtava. Ja tästä kokonaisuudesta on tosi vaikeaa ottaa selkoa, jos ei ole sitä yleistä luokittelua, mutta tätä kyselyä varten, minkä mä nyt sitten tässä esitän, me tehtiin tämmöinen luokittelu, poimittiin sieltä Helsinki Region Infosharein aineistosta esimerkkiaineistoja, kirjoitettiin lyhyet kuvaukset. Ihan sen takia, että kun kysytään, että mitä pitäisi avata, niin saisi edes jonkun käsityksen siitä, mitä kaikkea on olemassa. Vastaava kysely oli tehty Yhdysvalloissa, ja siellä mä en ole nyt vertaillut niitä sikäläisiä vastauksia, mutta mä annan muutaman anekdootin. No, kyselyyn ei vielä ole tullut aivan valtaisaa määrää vastauksia, mutta 113 kuitenkin antaa jonkinnäköisen kuvan. Kuinka moni teistä on vastannut tähän? Ehkä noin alle kolmasosa. Eli tämän perusteella mä voin nyt tehdä semmoisen päätöksen, että jatketaan tämän kyselyn aukioloaikaa. Sieltä tulee peukkuu HRiltä. Suuri osa oli Helsingistä, mutta me markkinoitiin tätä myös muihin Suomen kaupunkeihin, ja 15% vastaajista identifioi itsensä datan avaajaksi ja muut sitten enemmän tai vähemmän datan hyödyntäjiksi. Ja mä oon tässä nyt ensin näytän, että mitkä oli kaikkein suosituimpia. Eli ei ehkä aivan yllättävä lista, mutta kuitenkin jollain tavalla mielenkiintoinen. Eli liikenne, kartat, ympäristö ja luonto, vaalit ja päätöksenteko ja asuminen. Nämä nousi siellä niin kuin kärkilistaan, ja kun näitä kategorioita oli 23, niin vertailun vuoksi, mitä sinne jäi pohjalle.
turvallisuus, työmarkkinat, energia- ja vesihuolto, laki- ja oikeusturvat, tulot ja kulutus. Ja tämä oli sikäli mielenkiintoista, että esimerkiksi Yhdysvalloissa tämä turvallisuus ja oikeusrikokset, kaikki tämmöiset, niin ne on ihan siellä niin kuin top ykkösiä, että sitä kaikki ihmiset haluaa tietää, että missä puukotetaan. Mutta nämä nyt ei yllättävästi sit noussut kuitenkaan täällä aivan kärkikasti. Ja tämä jakauma näyttää jotakuinkin tältä, eli sinisellä on siinä erittäin tärkeä ja punaisella melko tärkeä. Näin, tämä tietysti, kun kysytään, että mitä dataa pitäisi avata, niin eikä anneta mitään budjettia, että paljonko on rahaa käytettävissä tai pisteitä jaettavissa, niin melkein kaikkea ihmiset haluaisi avattavaksi. Mutta silti siinä on jotain pieniä eroja, eli ne jotenkin asettuu tuossa järjestykseen. Mutta mielenkiintoista oli sitten se, että mitä eroa oli datan avaajilla ja hyödyntäjillä, niin kaikille molemmille yhteiseen niin kuin top 10 pääsi liikenne, ykkösenä kartat, ympäristö ja luonto, asuminen, terveys ja rakentaminen. Mutta sitten nämä datan avaajaksi itsensä identifioineet 15% nosti sinne tämmöisiä asioita kuin kaavat ja kiinteistö, energia- ja vesihuolto, sosiaalipalvelut ja elinolot. Ja nämä taas ei esiintyneet tuolla hyödyntäjien top 10, jossa sen sijaan oli vaalit ja päätöksenteko, liikunta ja ulkoilu, väestö, opetus ja koulutus. Etenkin tuo liikunta ja ulkoilu ja opetus ja koulutus on semmoisia, mitkä on varmaan niin kuin ihmisten arkea lähellä. Ja siinä mielessä voisin kuvitella, että se houkuttelee siihen, että toivottaisiin niitä sovelluksia, jotka syntyisivät näihin aiheisiin. Ja tässä on vielä tämä top 10 näytetty avaajien osalta ja tässä hyödyntäjien osalta. Hyödyntäjiä on sen verran enemmän ollut tuossa listalla, että se näyttää vähän järkevämmältä tämä. Mutta eipä noihin kannata jäädä sen pidemmäksi aikaa tuijottelemaan, vaan kannattaa ottaa Puumalta viesti. Nimittäin totta kai me tiedettiin myös, että Helsingissä on CIMS-eläinrekisteri, missä on kaikki Korkeansaaren eläimet, niiden nimet, sukupuut ja hoitotoimenpiteet ja se, että mistä ne on tullut Korkeansaareen. Ja mikä parasta, CIMS-eläinrekisteri löytyy kaikilta maailman eläintarhoilta, jotka liittyvät tähän tämmöiseen eläintarhojen niin kuin yhteiskattojärjestöön, joka tekee tätä softaa. Että tälleen. Kiitoksia. Terveisiä Puumalta. Oliko Puuma-tietoa toivottu avoimeksi? Kukaan ei ollut erityisesti identifioinut CIMS-eläinrekisteriä avattavien listoille, mutta ehkä tämän puheenvuoron myötä se saattaa nousta uuteen suosioon. Kyllä. Sellaisen pienen tarinan voisi kertoa tästä sun tietopyynnöstä aikoinaan, joka liittyy tähän, mitä tietojärjestelmiä Helsingillä on, niin se tosiaankin taisi yllättää vähän kaikki silloin, että Helsinki itsekään tiennyt, mitä tietojärjestelmiä Helsingillä on, ja mitä sitten perattiin. Mä en muistaako joku luvun, että montako niitä sitten löytyi. Onko Pekka jossain? Silloin taisi löytyä joku... 1000 kunta. Silloin löytyi muistaakseni 600, ja nyt kun me saatiin se lista uudelleen kaupungilta, tässä oli 1,5 vuotta kulunut välissä, niin sinne oli ilmaantunut ne loputkin 400. Nyt se luku oli tosiaan se 1040. Ja Helsinki on tietysti 36 hyvin itsenäistä virastoa, jotka kukin pitää listaa omalla tavallaan. Hmm. Aikamoinen Baabelhan se on, mitä vastaan tässä niin kuin taistellaan. Minkä puolesta taistellaan. Kysymyksiä? Ole hyvä. Kuuluuko? No niin. Mulla on kommentti enemmän. Mä oon Kalle Launiala, edustan pallotiimiä täällä. Meillä on mielenkiintoisia kokemuksia siitä, kun toi kategorisointi painetaan yksilötasolle asti. Ja näissä kaikissa kalvoissa puuttuu se kansalainen tai käyttäjä. Mä toivon, että me ehditään vaihtaa muutama sana siitä, kun me tungetaan toi luokittelu sinne loppukäyttäjälle asti ja lähdetään kommunikoimaan sieltä hyödyntäjien ja apsidevaajien suuntaan, että mitä pitäisi oikeasti tehdä. Kiitos. Toki juttelemme. Ja Ville tuolta haluaa. Joo, ihan pikakommenttina. Kiitos Antille esityksestä. Halusin vaan täydentää, että toi Helsingin tietojärjestelmäluettelo on nyt virallisesti avattu avoimena datana, ja toivotaan, että muutkin kaupungit lähtee tekemään, koska sitä kautta on sitten ihan aidosti helpompi lähteä toivoa sitä dataa. Ja HR:ssä on ajatus, että keväällä integroitaisiin se niin kuin tietojärjestelmä, se avaamaton data,
niin sillä tavalla, että käyttö tulee verkkopalveluun ja näkee, mikä data jo auki ja mitä ei ole vielä auki. Että tämä tähän vielä täsmennyksenä. Siellä voi olla järjestelmäkohtainen sellainen niin kuin vihreästä punaiseen barometri, että niin jotain tällaista. Järjestelmässä ei ole mitään auki ja järjestelmä, mikä on täysin auki. Joo. Hyvä, kiitos. Hyvä täsmennys. Kiitoksia. Hyvää työtä. Datalla voi tehdä kaikenlaisia asioita, ja yksi asia, mistä puhutaan monissa kaupungeissa nyt, niin miten voidaan paremmin osallistaa kaupunkilaisia kaupunkisuunnitteluun ja millä tavoin IT-välinein voidaan sitä tukea. Ja tästä asiasta tietää paljon Mikko Särelä Aalto-yliopistosta, joka pui avoimen datan ja avoimen kaupunkisuunnittelun yhteyksiä. Ole hyvä. Eli olen tosiaan Mikko Särelä, ja syy miksi mä olen täällä tänään on se, että mä olen perustanut tämmöisen pienen ryhmän nimeltä Lisää kaupunkia Helsinkiin. Se tapahtui joskus 4 vuotta sitten, kun mä olin kovin synkeästi ajattelin sitä, että mä olin joutunut muuttamaan rakkaasta Töölöstä pois kauas junan varteen, kun perhevarat ei ihan riittäneet siellä asumiseen. Ja tämän 4 vuoden aikana sitten ensin kehkeytyi semmoinen 100-200 hengen porukka, joka rupesi tekemään sen kanssa töitä. Ja meillä oli etuna se, että kaupunkisuunnitteluvirasto on itse asiassa yksi niistä virastoista, jotka on tehneet tosi paljon töitä datan avaamisessa, tai ainakin julkaisee sitä jossain muodossa. Jos me oltaisiin oltu kiinnostuneita lasten päivähoidosta, me ei oltaisi voitu koskaan tehdä sitä, mitä me ollaan saatu kaupunkisuunnittelussa aikaan. Se johtuu yksinomaan siitä, että sillä puolella ei ole samanlaista määrää tietoa saatavissa kuntalaisille. No, nyt meitä ei ole enää 200, meitä on vähän reilu 2000, ja homma on vähän erilaista kuin 2000 ihmistä niin kuin tuommoisessa joukossa. Ja tässä esimerkkiä siitä, että minkälaista dataa meiltä löytyy. Siis sitä tietoa löytyy ihan valtavasti. Mä otan tuolta muutaman esimerkin. Täällä ylhäällä tässä, tämä on asemakaava. Kalasatamasta tulee uusia taloja. Nämä tässä on talo. Tuossa on 8 kerrosta ja tässä on tämmöinen 3-kerroksinen osa. Tuossa menee teollisuuskatu ja Kallasataman katu. Tuossa on 6 kerrosta, musta viiva kertoo, että siinä on tonttiraja. Siellä on hirveä määrä tietoa tuossa kaavassa, ihan valtava määrä. Yksi, mikä on valitettavaa, on se, että tietääkseni toistaiseksi sitä ei ole koneluettavassa muodossa saatavissa. Se olisi kauhean kivaa monelta kannalta, että voisi saada luettua sen sisään johon applikaatio, joka tekee sille kaikkea jännää. Toinen esimerkki tässä, liikenne kiinnostaa. Niin tässä on kaikki erilaiset katutyypit moottoritiestä pikkukatuihin ja se, että millä tavalla liikennenopeus käyttäytyy sen mukaan, kuinka paljon autoja siihen tulee tunnissa. Ja toi on se, minkä pohjalta meidän liikenneennusteet toteutetaan. Eli tällaista dataa löytyy, sitä löytyy ihan valtavan paljon. Mä oon itse tehnyt näiden kanssa ehkä 1000 tuntia töitä, että mä ymmärrän, mitä siellä tapahtuu. Ja tosiaan sen massa sitä dataa on aika valtava. Sieltä voi löytää kaikki jännittäviä yksityiskohtia, kuten esimerkiksi semmoisen asian, että kun Helsinki löytyy täältä, missäs meillä on Helsinki, vihreä. Kun Helsinki lähtee tuolla 2004-2003, Nurmijärvi ilmi kuumimmillaan, me ei saatu lähes yhtään uusia asuntoja Helsinkiin. Helsingin asuntotuotanto lähtee nousuun, niin kehyskuntien asuntotuotanto laskee ja väkimäärä kasvu pysähtyy. Eli me nähdään täältä, että kyllä Helsingin kasvamattomuus tai kehyskuntien nousu johtuu puhtaasti siitä, että me ei rakenneta täällä. Ilman dataa tällaista olisi mahdotonta sanoa. Voitaisiin vieläkin väitellä siitä, että johtuuko se siitä, että ihmiset haluaa omakotitaloihin. No, jos siirrytään avoimesta datasta avoimeen kaupunkisuunnitteluun. Tässä on meidän virallinen menetelmä, jolla tehdään suunnitelmia. Ensimmäiseksi me aloitetaan, me tehdään osallistus- ja arviointisuunnitelma, jossa virastossa asetetaan jotkin tavoitteet.
joita me halutaan toteuttaa. Tähän sitten kuntalaiset voivat antaa mielipiteitään, jotka virkamies voiko kuunnella tai jättää kuuntelematta, ja sen jälkeen tekee kaavaluonnoksen. Ja taas kuntalaiset voivat kertoa, mitä mieltä ovat tästä kaavaluonnoksesta, jonka jälkeen tehdään kaavaehdotukseksi. Ja siihenkin kuntalaiset voivat kertoa, mitä mieltä ovat. Ja ymmärsitte ehkä, että mitä tässä tapahtuu. Eli tämä prosessi on tehty siltä pohjalta, että virkamies tekee valmistelua ja sitten sinne välillä tulee jotakin mielipiteitä kuntalaisilta. Mä haluaisin kääntää tämän päinvastoin. Eli se pitäisi lähteä liikkeelle siitä, että me kerätään tietoa, kerätään kansalaisilta mielipiteitä, mitä täällä kannattaisi, mitä me haluttaisiin tehdä. Ja sen perusteella me muodostetaan meidän käsitys, mitä me halutaan tehdä. Eli se suunnitelma, että mihin ollaan menossa. Sen jälkeen, kun meillä on tämä suunnitelma, me mennään uudestaan kysymään, no mitä te olette mieltä tästä, ja niin kuin työstetään se siltä pohjalta sitä kaavaa. Sen sijaan, että me tuodaan se semmoisena tavallaan ylimääräisenä ongelmana tähän perinteiseen sisäpiirin porukassa tehtävään niin kuin suunnitteluun, jossa se oikeastaan on vaan semmoinen niin kuin häiritsevä yksityiskohta. Tämä ei ole mitenkään pelkästään kaavoitusta koskeva ongelma. Meillä on lainsäädännön valmistelu ja moni muukin asia, jossa pitäisi tehdä samanlainen keikaus. Pitäisi siirtyä siitä, että meillä on kuntalainen tai kansalainen on ongelma, josta pitää päästä ohi, niin siihen, että se on oikeasti aktiivisesti osallinen. Samaan aikaan pitää huomata se, että kaikkien ihmisten mahdollisuus osallistua ei ole samanlainen. Eli päätöksiä ei voida tehdä siltä pohjalta, että mitä ne aktiiviset ihmiset sanoo, mutta meidän pitää silti yrittää saada ihmisiltä mahdollisimman paljon tietoa sen suunnittelun ja valmistelun pohjaksi, jotta me ollaan menossa edes oikeaan suuntaan. Sitten vielä, mitä se voisi sitten olla, että me käännetään tämä ylös alasin. Tässä on tämmöinen kuntalaisista liikkeelle lähtenyt suunnitelma siitä, että miltä Mannerheimin tie voisi tuolla etelässä näyttää. Mä haluan täältä nostaa esimerkin, muutaman esimerkin, mutta sitä ennen, kuinka moni on kuullut siitä, nähnyt sen videon siitä, millä tavalla New Yorkissa tehdään nykyään liikennesuunnittelua ja katuja. Käsi ylös. Muutama. Siellä ollaan siirrytty sellaiseen menetelmään, että kun ne haluaa muuttaa jotain, niin ne tuo sinne esimerkiksi, että jos kokeillaan, että tähän tulisi terasseja ja me suljetaan Broadway tältä kohdalta. No, kerätään tuoleja ja rantapalloja ja muuta sellaista ja mennään laittamaan sinne väliaikaiset sulkujutut ja katsotaan puoli vuotta, että miten se toimii. Jos se toimii, niin sitten tehdään pysyvää. Eli jos vertaa tätä siihen, että meillä on keskustassa tehty kävelykatosuunnitelmaa, se on jostain 90-luvun alkupuolelta muistaakseni kotoisin, ja me ollaan saatu pari kadun pätkää aikaiseksi, ja jokainen niistä maksaa 10 miljoonaa. Ja tässä on tietty ero filosofiassa. Ja musta olisi kauhean hienoa, että tämmöistä voitaisiin lähteä tekemään silleen, että me kokeillaan. Vaasan kautta oli loistava alku, seuraavaksi Mannerheimin tie. Tästä näin, niin se mitä tässä on tehty, tässä on siis Sokos, tuolla on Stockmann, niin tiedätte missä ollaan, niin autot on siirretty tänne Lasipalatsin puolelle, siinä on yksi kaista molempiin suuntiin. Kulkee näin, sen jälkeen ratikkakaistat, ja sitten täällä Sokoksen ja Stockmannin puolella on semmoinen parikymmentä metriä leveä kävelyalue. Se on etelän puolella, se on juuri sillä puolella katua, että sinne, jos siihen laitetaan isot terassit, siihen paistaa ilta-aurinko, sinne mahtuu satoja, ehkä jopa muutama tuhat ihmistä terassille istumaan. Mitä te luulette, tykkäisikö helsinkiläiset tällaisesta? Mun mielestä tämä on niitä asioita, että olisi aika ryhtyä kokeilemaan. Jos se ei toimi, jos se rikkoo liikenteen, niin ei sitten tehdä toiste, mutta mitään syytä ei ole siihen, etteikö me voitaisiin kokeilla sitä. Kiitos. Hyvä esimerkki tuo New Yorkin
keisi, ymmärtääkseni muun muassa Times Squarein se niin kuin alueen terassit on testattu nimenomaan niin, että ostetaan muovituoleja ja katsotaan istukinissa joku ja huomattiin, että aika moni istuu. Ja ei voi ole, kannattaa testata, ei tarvitse olettaa. Näinhän se menee. Hyviä näköaloja aiheeseen, kommentteja ja kysymyksiä yleisöltä. Ei vielä. Siellä takana tuolta löytyy. Täältä tulee Pia vetää tiukan sprintin ja tuo sulle mikrofonin. Raimo Muurinen, Open Knowledge Finland ja Tampereen seutu. Yksi meidän kaikkien lempiasioita lapsena oli SimCity ja toivomuksena onkin, että kun data on avattu tarpeeksi, niin jokainen suomalainen kaupunki saa verkkosivuilleen oman SimCitynsä, jossa tulevaisuudessa kaupunkisuunnittelu tapahtuu. Mä toivoisin, että SimCitystä julkaistaan sit sellainen versio, jossa parkkipaikkojen hoitaminen hoidetaan oikein, koska ne pelintekijät havaitsevat, että pelistä tulee liian tylsä ja parkkipaikat vie liikaa alaa, jos niitä tehdään niin paljon kuin niitä tarvitaan nykysuunnitteluparadigmalla. Hyvä. Kiitoksia. Tästä jatkamme ja seuraavaksi puhutaan sitten devaajista. Ja devaajista aika moni on aloittanut suomalaisessa demoskenessä, joka on, jos miettii, että miksi meillä menee nyt jossakin pelimaailmassa niin hyvin, niin varmaan voidaan kiittää SSYä ja demoskeneä. Ja tästä aiheesta meille pitää kiinnostaa Jetro Lauha Strobotnikista. Ole hyvä. Kiitos. Tosiaan varmasti lähes kaikki on huomannut, että miten viime aikoina Suomessa on ollut peliala aika kovassa nosteessa. Siitä kirjoitellaan aika paljon. Ja mä oon täällä vähän nyt kertomassa siitä, että miten oikeastaan demoskene harrastuksella voi olla siinä, että kuinka hyvin pelialalla nykyään menee Suomessa. Aluksi voisin ihan lyhyesti kertoa historiaa niin kuin omasta itsestä. Ja mä aloitin tämän demoharrastuksen 90-luvun alkupuolella siinä ihan teini-iän kynnyksellä ja harrastin myös semmoista pikkupelien tekemistä ja myymistä siihen aikaan. Sitten vähän ennen vuosituhannen vaihdetta mä olin ICT-alalla töissä ja kunnes päädyin sitten 2001 myös pelialle. Ja sitten siinä on ollut sen jälkeen niin kuin pelialalla siitä lähtien, josta sitten tässä kuutisen vuotta myös yrittäjänä. Ja tämä mun Strobotikka on sitten vasta tänä vuonna perustettu, sitä ennen olin toisessa yrityksessä. No sitten jos vähän mietitään aiheita, mitä mä ajattelin puhua, niin tosiaan luodaan ihan lyhyt katsaus siihen, että mitä on demoskene ja mikä on demo, mitä se tarkoittaa. Ja sitten vertaillaan vähän, että mitä oikeastaan niin kuin tekemistä demoilla ja peleillä on keskenään. Ja sitten vielä vähän sitä, että mitä on tyypillistä tällä pelialan niin kuin tuotekehitykselle. Eli mitä on demot? Niistä voisi sanoa, että ne on audiovisuaalisia esityksiä. Ne kestää muutaman minuutin, ne ei ole vuorovaikutteisia, että niitä lähinnä katsotaan. Ja lähin vertailukohta on ehkä musiikkivideot. Mutta uniikkia demoilla on se, että ne ei ole kuitenkaan videoita, vaan kaikki mitä siinä demossa nähdään, niin se tapahtuu reaaliajassa, se lasketaan siinä samassa lennossa. Yleensä siis oikein pyritään hipomaan sen kyseisen laitteen suorituskyvyn rajoja. Ja näihin ohjelmoituihin erikoisefekteihin se yhdistetään graafisia elementtejä ja sovitetaan musiikkia yhdessä, sitten siitä syntyy demo. Demoskene taas sitten, niin se on, voisi sanoa, että se on tietokoneharrastajien yhteyteen syntynyt niin kuin alakulttuuritaiteessa. Siinä erikoistutaan demojen tekemiseen ja niin kuin tavoitteena on, että esitellään omia taitoja ohjelmoinnin, kuvataiteen ja musiikin osalta. Itse demoskene syntyi silleen 80-luvulla. Ensinnäkin siinä oli semmoinen vähän varjopuolen historia, että jotkut ryhmittymät teki myytävistä peleistä piraattijulkaisuja ja ne mursi näiden pelien kopiosuojaukset. Ja tapana oli, että siihen alkuun lisättiin semmoinen pieni graafinen esitys, jossa mainostettiin sitä omaa ryhmää. Näiden alkupalojen tekijät sitten tajusivat kyllä aika pian, että oikeastaan paljon hauskempaa on tehdä niitä alkujuttuja ja ne sitten eriytyi kokonaan näistä piraateista. Ja he muodostivat sitten omia demoryhmiä, näitä sanotaan groupeiksi tai demogroupeiksi nykyään. Ja alkoi tosiaan julkaista näitä aikaisen vaiheen demoja ihan itsenäisinä tuotoksina ja tällä tavalla sitten loivat tämän alakulttuurin eli demoskenen.
No, jotta saa edes jonkinlaisen pienen kuvan, että minkälaisista efekteistä puhutaan, niin mä näytän tässä esimerkkipätkän yhdestä pikkudemosta. Tässä alkuperäisessä teoksessa oli myös musiikki, mutta sitä ei nyt tässä esityksessä ole mukana. Toisinaan demoskenen touhu on melko kilpailuhenkistä. Alun perin kilpailtiin tosi paljon teknisillä saavutuksilla. Siihen aikaan niin kun kaikilla oli ehkä sama Commodore 64, jossa on 1 MHz tehoa. Ja haasteena oli, että kuinka pistää sit toisia paremmaksi, että miten sen tehon käyttää hyväksi mahdollisimman hyvin. Ja usein demos julkaistaankin demopartyille, jotta ne voi ottaa osaa kilpailuun ja sitten nähdä, että kellä oli paras demo. Suomessa esimerkiksi suurin tapahtuma on niin joka kesäinen Assembly, joka on pidetty vuodesta 1992 lähtien. Sillä on aika pitkä historia. Arvostusta toisilta saa paljon sillä, että yleensäkin julkaisee demon, josta huomaa, että se on niin kuin teoksena tehty niin hyvin kuin osataan. Että tietenkin pitää olla tilaa vähän aloittelijoillekin, mutta se näkee, että se on kyllä vaivalla yritetty. No, etetään vähän lukuja, mistä tietää, että millaisesta ilmiöstä on käy kyse. Monet demoharrastajat päivittää tämmöistä poet.net-nimistä sivustoa ja laittaa sinne myös toisten tekemiä demoja, että se on aika hyvä katalogi. Siellä on tuotoksia noin 60 000 kappaletta, joista varsinkin demoja on 50 000. Ja nämä demot niin kuin jaetaan semmoisiin isoihin ja pieniin sarjoina. Ja pieniä kutsutaan usein introiksi, jossa usein täsmennetään myös, minkä kokoisesta on kyse. Nämä pienet on erityisen haastavia tehdä, ja koska se koetaan mielenkiintoiseksi, että kuinka saadaan tosi pieneen tilaan joku hieno graafinen esitys. Tämä äsken nähty pätkä itse asiassa oli just tämmöinen 4 kilotavun intro, eli 0,004 megatavua. Tällaisia menee yhteen 4 gigatavun USB-tikkuun 1 000 000 kappaletta. Ja kuhunkin tämmöisistä teoksista, mitä näissä luvuissa näkyy, niin niihin on nähty suhteellisen paljon vaivaa. Et puhutaan niin kuin kymmenistä satoihin tunteihin, mitä sen tekemiseen menee. Aika usein demoprojektit on semmoisia 2-4 henkilön tuotoksia. Siellä voi olla kooderia, graffaria, muusikkoja, joitakin ehkä useampia. On myös yhden henkilön tuotoksia, mutta sit voi olla parhaimmillaan ehkä noin 10 henkilön ryhmä tekemässä. Silloin se on työmäärällisesti jo melko suuri projekti, se voi kestää jopa useita kuukausia sen koostaminen. Ja silloin tarvitaan tosiaan myös jo ihan organisointikykyä, ei pelkästään sellaista teknistä tai taiteellista kykyä. No, mietitään sitten seuraavaksi, että mitä yhteistä demolla ja peleillä on. Sen osalta, että miten niitä tehdään ja minkälaisia ne niiden tavoitteet on. Demossa tosiaan niin se nivoutuu aika paljon se idea siihen visuaalisten erikoisefektien tekemiseen ja niiden erilaisten versioiden tekemiseen, kun haetaan sellaista edustavinta esitystapaa. Ja ne koostetaan sitten myöhemmin yhteen ja synkronoidaan musiikkiin. Peleissä esiintyy vähän samanlainen juttu, koska kun peleitä ideoidaan, niin tehdään prototyyppejä, niin siinä yleensä aika paljon tarvitsee tehdä niin kuin eri versioita, kokeiluja. Demoja varten tarvitsee tehdä aika paljon itsenäistä pohjatyötä ihan sen teknisen puolen opettelussa ja kokeilussa, vaikka se itse demo lopullisesti kasattaisikin aika tiiviillä aikataululla, mutta siitä ennen pitää olla jotain, mistä rakentaa. Samaten pelialalla niin voi puhua pre-produktiosta. Se on se vaihe, missä niin kuin mekaniikka viimeistellään ja hiodaan se pelimekaniikka. Tehdään semmoisia audiovisuaalisia tyylivalintoja ja sitten lopputuotanto ehkä tehdään tiiviimmällä aikataululla. Toisinaan myös siinä vaiheessa vasta lisätään paljon henkilöstöä siihen pelin tekemiseen. Ja sitten niin kuin demoissa niin aika paljon on se, että esitellään sitä koodin suorituskykyä tai omia taitoja. Tavoitteena on päivittää näyttöruutua nykylaitteella 60 kertaa sekunnissa. Tarkoittaa, että yhden kuvan laskentaa jää semmoinen vajaa parikymmentä millisekuntia aikaa. Jos tätä vertaa nyt vaikka niihin musiikkivideoihin, niin kuin sanoin, tai elokuvien erikoisefekteihin, niin koska niitä ei tarvitse tehdä lennossa, niin silloin niiden laskemiseen on saattanut kestää jopa tunteja per kuva. Että siinä lähdetään kuitenkin, toimitaan aivan erilaista lähtökohdasta siinä mielessä. Yhtä lailla peleissäkin tämä suorituskyky on tärkeää, jotta pelissä se liike tuntuu pehmeältä. Sitten jos ajattelee lähestymistapoja, niin
täysin yhtä demoa varten rakennettu koodi, niin se nojautuu usein semmoisen eksperimentaaliseen kikkaan, ehkä johonkin ihan uniikki idikseen, jonka koko demo voi olla siitä kiinni. Silloin luovan vapauden potentiaali ehkä suuremmillaan, mutta hiomisessa on enemmän työtä. Peleillä taas sitten voidaan myös tehdä tälle, että se on vaan sitä peliä varten rakennettu koodi. Aika usein se on silloin myös laitesidonnainen, että se on tiettyyn laitteeseen tai käyttöjärjestelmään sidottu. Sitten toisaalta peleissä ehkä yleisempää on käyttää pelienginejä, koska silloin voidaan tehdä itse sitten, tai siis voidaan sanotaan, että voidaan tehdä se engine itse, se on aika suuri panostus, mutta voidaan käyttää valmista tuotetta ja siihen on välillä aika hyviä ja yhteisöllisiä niin kuin piirrejäkin syntynyt, että kuinka hiotaan sitä tuotteita pienillä lisäosilla paremmaksi. Ja siihen on aika laadukkaita vaihtoehtoja. Kaupalliset ei välttämättä ole kovin halpoja, mutta monista on saatavilla jopa ilmainen versio, jos jollain pienillä rajoituksilla. Yleensä tämä helpottaa aika paljon esimerkiksi pelin porttausta laiteasteluta toiselle, ja peleille tämä on aika yleinen tapa lähestyä sitä, että miten lähdetään pelejä tekemään. Demossakin oikeastaan on tämä sama käsite, että voi olla yleistyökalu. Se on, jos on valmiiksi liuta perusjuttuja, mitä efektien tekemiseen tarvitaan, niin kuin vaikka parametrien hienosäätöön tai miten se synkronoidaan musiikin kanssa. Mutta se ehkä ei ole niin yleinen tapa demoissa. Jotkut ryhmät on kyllä julkaissut itse omia työkaluja niin kuin vapaaseen käyttöön, mutta loppujen lopuksi, koska se on harrastus, niin itse tekeminen on usein hauskempaa, joten se ei ole hirveän suosittu edes käyttää toisten. Sitten jos ajattelee niin kuin tavoitteita, niin nehän on, kun voit sanoa, että demot ja pelit on kummatkin niin kuin yksittäisenä tuotteena, ne on itsenäisiä teoksia. Demossa yksittäiseen projektiin ei tyypillisesti palata jälkikäteen mitenkään, ja se näkyy siinä, että tulee ehkä aika rumaakin koodia vaikka tehtyä siinä, koska sen tietää, että ei sillä ole mitään väliä, kunhan se toimii tämän kerran. Ja joskus harvemmin ehkä tehdään kyllä bugikorjauksia tai portauksia eri käyttäjille. Ja aika monilla demogruupeilla on oma tyyli, jonka voi tunnistaa teoksista. Peleissäkin se tosiaan, niin kuin voisin sanoa, että on itsenäisiä tuotteita myös. Ja jotkut pelistudiot kyllä ne tekee tätä genre-erikoistumista, siis tarkoittaa sitä, että vaikka joku firma tekee vain autopelejä. Ja siinähän tietenkin totta kai apua sitten, kun pysyy semmoisessa hommassa, mitä on harjoitellut pitkään. Silloin ne voi olla, että jotkut pelit on myös joskus lähempänä palveluita kuin tuotteita sillä tavalla, että silloin siihen palataan myös siihen samaan peliin aika paljonkin, kun sitä ylläpidetään ja tehdään jatko-osia tai päivityksiä. Sitten tosiaan niin näitä lähtökohtia, että minkä takia, mikä se tavoite siinä kun tehdään, niin demot on harrastus, se on ei-kaupallista hommaa. Poikkeukset on aika harvinaisia. Suomessa tosin on semmoinen firma kuin Future Mark, joka on niin benchmarkkeja tekee. Siitä voisi sanoa, että se on nimenomaan kaupallisia demoja tekevä yritys. Ja itse asiassa meidänkin demoryhmä teki joskus 90-luvulla yhden demon maksusta. Me saatiin siitä peräti 1200 markkaa, joka jaettiin sitten ryhmän kesken. Pelejä tehdään kyllä paljon harrastus- ja opiskeluprojekteina, mutta kyllä siinä niin kuin tietenkin on se, että normaalisti tähtäimenä on ihan normaali yritystoiminta, jolla halutaan ansaita elantoa. Ja totta kai sitten, kun on tällaisesta luovasta viihteestä kyse, niin siinä halutaan aina jotain uutuusarvoa hakea. Demoissa se on, että monesti se on itse asiassa joku uusi hieno efekti, mitä ei ole välttämättä ennen edes nähty. Tai sitten usein se tunnetun jipon hiominen huippuunsa, että miten sen tekee vielä paremmin uudestaan, vaikka se onkin periaatteessa nähty juttu. Peleissä usein mennään sillä genrellä, mikä on niin kuin joitakin genrejä, mitä on valmiiksi, että on just autopelejä ja on räiskitän pelejä tai muita tällaisia, niin pitäydytään näissä tutuissa aika paljon, mutta sitten siihen niin kuin tuodaan yleensä joku tuore näkökulma ja sitä halutaan sitten hioa sitä genreä huippuunsa myös. Sitten jos vielä ajattelee, että voisi sellainen sanan ottaa esille kuin subjektiivisuus, että kun ajattelee, mikä on valmis demo tai valmis peli, niin se arviointi siitä, että mitä se on, niin se on hyvin subjektiivista. Demoja pyritään tekemään semmoiseksi hienoksi, omalaisen otteen sisältäviksi teoksiksi, sillä tavalla, että ne on taiteellisia tai viihdyttäviä, joskus harvoin myös hauskoja.
Niissä on ideana tavoitteena myös se, että ne on teknisesti tai taiteellisesti niin kuin kunnioitusta herättäviä tai voisi sanoa, että tajunnan räjäyttäviä mieluiten. Peleissä tulee hyvin samanlaiset niin kuin arvioinnit esille ihan kuluttajan näkökulmasta, että mihin pyritään. Että pitäisi olla hieno ja erottua edukseen siellä, koska pelejä tulee paljon samankaltaisia kuin toiset, niin millä tavalla sieltä saa paremman. Halutaan sielläkin viihdyttää ihmisiä. Se pitää olla hauska tai jännittävä. Ja hyvin tärkeää on yleisesti ottaen pelikokemus, että se on niin kuin immersiivinen ja antaa hyvän vastikkeen sille pelikontrollerille, mitä käytetään pelaamiseen. No sit ajatellaan vielä vähän näitä luovan kehityksen piirteitä, mikä on ominaista pelialalle. Tosiaan tämä subjektiivisuus on se sana, mikä voi liittää koko alalle. Ei vain teosten arviointiin, vaan myös siihen, että miten se työnteko edistyy. Verrataan vähän informaatio- ja kommunikaatioteknologiaa ja pelialaa aloina ja sitten mitä on pelialan haasteita niin kuin itsessään ja mikä on vielä täällä Suomessa erityistä. Pelialla saatetaan mieltää osaksi ICT-alaa, mutta niin kuin mä aiemmin jo vertasin, niin demo ja pelit on ehkä vähän enemmän kuin musiikkivideoita, elokuvaa tai jollain tavalla sinne kuitenkin voi mieltää. Koska kyse on oikeastaan siis luovan alan kehityksestä ja osa viihdeteollisuutta. Jos semmoinen pieni yleistäminen sallitaan, niin muu semmoinen ICT-alan liiketoiminta on niin kuin toistuvampaa. Aivan lähikimarkkinoiltakin on mahdollista saada paljon liiketoimintaa aikaiseksi. Ja ohjelmiston muokkaus ja asennus ja semmoiset käyttöönottoprojektit, niin nehän on myös hyvin tuttua työtä loppujen lopuksi, koska se toistuu melko samanlaisena projektista toiseen. Periaatteessa silloin on helpompaa oppia arvioimaan näitä työvaiheiden suuruuksia. Ja ainakin ne kriteerit sille, että milloin joku on tehty, niin se on selkeämpi, että nyt tiedetään, että tämä työ on valmis, tämä osa siitä työstä. Ja usein siihen tämä käytetään siis nykyään näitä ketterän kehityksen menetelmiä, jossa lähtökohtana on aikaviipaleet, johon pyritään arvioimaan luotettavasti, että mikä on se hyvä määrä työtä siihen kyseiseen viipaleeseen, ja edistyminen on niin kuin hyvin objektiivisilla kriteereillä todettavissa. Mutta pelien puolella se arviointi on vähän subjektiivisempaa. Siihen pelien tekemiseen sisältyy paljon yrityksiä ja erehdyksiä, kun haetaan oikeastaan sitä, että mistä siinä pelissä on kysymys. Ajatellaan, että mitä pelissä pitäisi olla ja mitä ei. Näitä päätöksiä saa tehdä ihan valtavia määriä. On paljon sellaista työtä, mikä ei näy lopputuloksessa mitenkään. Ja tämä vaihe on itse asiassa semmoinen, just mitä voi sanoa se pre-produktio, mistä mainittiin, että se on hyvä eriyttää omaksi vaiheeksi tuotekehityksessä. Siinä vaiheessa on tosiaan hyvin usein vaikeaa arvioida sitä työn määrää tai kestoa. Peleilijällä on siis tosi tärkeää sisäistää ja hyväksyä, että tietyt osat työstä on vaikeita määritellä, koska pohjimmiltaan ei tiedetä, mitä ollaan tekemässä. Ja silloin nojataan ihmisten visioihin siitä, mitä voisi tehdä, ja sovitellaan näitä visioita yhteen keskenään. Ja sitten on vielä se, että jos mitä omaperäisempi konsepti on, aika paljon halutaan nykyäänkin hakea innovatiivisia peliideoita ja tehdä jotain erilaista, niin ehkä rikkoo just niitä genderrajoja jopa. Niin silloin lujemmalle koetukselle joutuu myös sit se itseluottamus siitä, että onko ideassa on mitään järkeä, ja voiko sitä tehdä vuoden duunia vaikka semmoisen idean kanssa, sitä on hyvin epävarma, että onko se varmasti hyvä idea loppujen lopuksi markkinoilla. Tosiaan, koska on viihdestä kyse, niin sitten loppujen lopuksi kuluttajan mieltymykset on se, mitkä ratkaisee hyvin pitkälle sitten sen menestymisen markkinoilla. Eli ei noudateta samanlaisia lainalaisuuksia tällä alalla kuin muille ICT-alan liiketoiminta. Yksittäisen tuotteen elinkaari voi olla hyvinkin lyhyt, etenkin jos on semmoisesta sisältöpainotteisesta pelistä kyse, koska pelaajilla ei välttämättä ole mitään motiivia palata siihen peliin sen jälkeen, kun se on kerran tahkottu läpi. Ja asiakkaiden löytäminen kustannustehokkaasti on hyvin haasteellista, etenkin pienimmille yrityksille, koska markkinointiin ei silloin ole ehkä kovin suurta budjettia. Voi käyttää kyllä apuna suurempaa julkaisijayritystä, mutta silloin on usein riskinä se, että menettää nämä aineettomat oikeudet, koska he haluaa sen niin sanotut IP-oikeudet itselle, eikä jää itselle oikeutta tehdä samalla brändillä enää jatkoosaa.
yleensä on myös ensiarvoisen tärkeää tähdätä suoraan kansainvälisille markkinoille, koska Suomen sisäiset markkinat pelien myytiin on vaan liian pienet. Ja käytännössä samalla vaivalla sen pelin tekee suoraan englanninkieliseksi. Ja silloin suoraan isommat markkinat ja itse asiassa lokalisointi useammalla kielellä on yleensä melko kohtuullinen lisäpanostus. Mietitään vielä lopuksi, että mikä nyt sitten on erityistä Suomessa ja tähän demoskeneen liittyen. Muihin maihin verrattuna niin, ja väestöön suhteutettuna demoskene on perinteisesti ollut varsin suosittu harrastus täällä Suomessa. Ja tässä harrastuksessa on syntynyt sitten omalaiset kaveripiirit. Näistä kaveripiiristä on hyvin luonnollista ammentaa siinä vaiheessa, kun halutaan rekrytoida osaavia henkilöitä pelialalle. Nämä demojen tekeminen, niin kuin todettiin ja katsottiin eri kriteereitä siitä, mitä samanlaista niissä on keskenään pelien kanssa, niin koska ne on niin pelejä vastaavia hommia, niin sitten siellä harrastuspuolella on näihin kavereihin syntynyt jo valmiiksi sellaista hyvää luottamusta. Tiedetään, että on hyvät lähtökohdat ottaa alan töihin. Ja sitten nämä demoskenen kaveripiirit, ne ulottuu myös yritysten rajojen yli. Yritykset tulee ja menee. Musta tuntuu, että osaltaan se edesauttaa sellaista avoimuuden kulttuuria ja auttamisen kulttuuria yritysten välillä. Ja Suomessa peliala itse asiassa on hyvin avointa ja yhteisöllistä, ei semmoista verissäpäin kilpailua. Alalla on joka kuukausi toimii esimerkiksi IGDA Finland, sillä tavalla, että on IGDA Finlandin yhteinen kokoontuminen joka kuukausi. Ja toisinaan siellä on sitten virallisia esityksiä, mitä tahansa semmoisista teknisistä yksityiskohdista aina alan yleisnäkemyyn. Ja yhtä lailla aina sellaista vapaamuutostakin jutustelua. Lopuksi pullaa. Tässä on 3D-malli pullasta, joka on peräisin erästä demosta parin vuoden takaa. Oli tosi mukava kertoa teille vähän demoskenestä ja pelialasta. Kiitos. Oliko meillä... Se on tuonne Berliinin pulla, kun siinä on vähän sulatetun näköistä sokeria päällä. hyvä linkitys ja musta sellainen asia, joka varsinkin eurooppalaisesta ICT-sektorista usein unohtuu, että suuri osa siitä, mitä me nyt pidetään niin kuin isona bisneksenä ja näin poispäin, pelit tai nettipalvelut, niin ne tulee näistä niin kuin tavallaan harrastajalähtöisistä ilmiöistä. Internet-innovaatiot kasvaa vähän toisella lailla kuin, niin kuin tuommoinen perinteinen ICT-maailma. Kysymyksiä, kommentteja? Moi, mä olisin kysynyt tästä, siis huhu on kuulunut munkin korviin, että suomalainen peliteollisuus on yhteisöllistä ja on näitä jatkuvasti näitä kuukausitapaamisia ja muita, niin minkälaista tietoa ja henkistä tukea siellä käytännössä niin kuin vaihdetaan ja mitä siellä ihan käytännössä tapahtuu? No kyllä siellä on ihan niin kuin kaiken osa-alueen tietoa. Että voi olla hyvin teknisiäkin keskusteluja, koska siellä kyllä käy niin kuin silleen ihan näitä niin kuin työntekijöitä, mutta myös sitten bisneshenkilöitä, että sitten on myös keskustelu siitä, että minkälaiset julkaisijat voi olla tai ketkä on hyviä yhteistyökumppaneita, mihin markkinoilla kannattaa ehkä mennä sitten niin kuin bisnesmallien suhteen. Että kyllä ihan laidasta laitaan on. Ja sitten näissä IGDAnkin tapahtumissa, niin sinne tulee ihan säännöllisesti myös isompiakin yrityksiä sponsoroimaan niitä, kertoo vähän omista jutuistaan siinä samalla, ja sitten voi samalla olla hyvä tilaisuus heidänkin kanssa sitten jutella siellä vielä ja luoda jotain yhteyksiä. Kiitos, että oli toinen lyhyt vielä tuossa. Joo, olen Simo Salo ja kysyisin lähinnä tästä niin kuin peliajan rajauksista ja määrittelystä. Mainitsit tuossa, että on kaupallisuustavoitteita ja on viihdyttämistavoitteita, mutta onko niin, että pelialalla ei ole sitten tavoitteita sen suhteen, että pelaaja itse hyötyisi kaupallisesti tai sitten olisi esimerkiksi koulutuksellinen näkökulma? Mennäänkö me silloin niin kuin tältä alalta jo ulkopuolelle? No ei mennä alalta ulkopuolelle. Totta kai on niin kuin koulutuspuolellakin vaikkapa on toimintaa. Se on sitten tosin, jos ajattelee, että tehdään vain Suomen tarpeisiin räätälöidä joku opetuspeli, niin sit se on yleensä sit pitää olla vähän bisnesmallilta ja niin kuin rahoitusmallilta aika erilainen kuvio kuin sitten semmoinen perinteinen peliala, jossa niin kuin haetaan sit isoja pelaajamääriä. Ja sitten tämä on aika mielenkiintoinen kysymys, että voiko pelaaja itse hyötyä rahallisesti, niin
No se on harvoin mikään niin kuin varsinainen tarkoitus, mutta joitakin pelejä on, jotka on oikeastaan myös silleen aika avoimia yhteisöllisiä, jotka mahdollistaa niin kuin modien tekemisen. Modi on semmoinen, että sitä voidaan muokata sitä peliä jollain tavalla, laajentaa jotain omia ideoita sinne sisään. Ja näihin syntyy kyllä niin kuin hyvin usein niin kuin aika isojakin harrastajakulttuureja, jotka menee jopa niin pitkälle, että siellä myös pelaajat myy jotain omia lisäjuttuja. Mutta se on ihan pelikohtaista, että ei ole mikään niin kuin sääntö, että näin pääsisi käymään. Mä voisin kompata parin niin kuin teini-ikäisen isänä, että aika moniin nimenomaan yhteisöllisiin massapelaajapeleihin liittyy sellaiset ilmiöt, joissa niin kuin siinä on sisällön tuotantoa pelissä, joka tapahtuu esimerkiksi YouTubessa, ja siellä sitten voidaan vähintäänkin taskurahoja tienata tekemällä riittävän hyvää niin kuin oheistoimintaa siihen. Joo, varmaan Minecraftia pelaa. Teille. Juuri näin, joo, kyllä. Kiitoksia, erittäin hyvä puheenvuoro. Yhteisöllisyydestä ollaan puhuttu päivän mittaan, eikä lopeteta ihan hevillä. Jatketaan samasta asiasta, eli koko tämä hommahan joko seisoo tai kaatuu sen varassa, että onko kehittäjät mukana hyödyntämässä dataa, hyödyntämässä avoimia rajapintoja, tai vaikka jos otetaan tuo peliesimerkki tuosta, niin nyt puhutaan gamificationista, pelillistämisestä, opetuksen ja vastaavien asioiden suhteen. Jos siellä ei ole mukana peliyttämässä asioita, ne ihmiset, jotka oikeasti osaa sen tehdä, niin eihän sitä mitään tule. Ja tästä asiasta, kuinka yhteisö saadaan mukaan, niin ehkä Suomen eniten tietää Joonas Pekkanen, joka pyörittää avointa ministeriötä, ja joka me ollaan onneksi saatu myös mukaan meidän Decent-hankkeeseen, ja hänen kanssaan lavalle tulee asiantuntija Lilli Linkola. Millä tavalla tuetaan avomerta yhteisöä? Kiitos Elukka. Joo, mä oon täällä lavalla nyt Open Knowledge Finlandin edustajana. Monta hattua päässä, pitää aina tarkentaa, että mistä on kysymys. Mutta meillä on suuri ilo nyt tänään julkistaa Open Knowledge Finlandin ja Helsingin kaupungin yhteistyö. Allekirjoitettiin tänään muutama tunti sitten sopimus, joka tarkoittaa sitä, että Open Knowledge Finland fasilitoi kehittäjille jaettavaa rahaa, eli ei tarvitse ihan talkootyönä ja omasta taskusta enää välttämättä kehittää näitä avoimia rajapintoja hyödyntäviä palveluita. Ja tässä on taustalla se, että Helsinki Region InfoShare sai tämän 100 000 euron palkintorahan aikaisemmin tänä vuonna, ja Open Knowledge Finland ehdotti sitten, että tätä rahaa osittain kanavoitaisiin kehittäjille, ettei ainoastaan näiden rajapintojen avaamiseen ja kehittämiseen, vaan myöskin niihin sovelluksiin, avoimeen lähdekoodiin, visualisaatioihin, tekstimuotoisiin tuotoksiin tai videomuotoisiin tuotoksiin tai mihin tahansa muuhun niihin rinnastuvaan, jotka perustuu näihin Helsinki Region InfoShareen, Helsingin kaupungin avoimiin rajapintoihin. Ja se, miten se toteutetaan, on, että on 15 hanketta nyt, jotka tulee saamaan 2000 euron avustuksen työskentelyrahan. Se voi olla sama hanke, joka on jaettu eri työpaketteihin, voi olla useammalla kierroksella mukana hakemassa. Näitä kierroksia tulee olemaan nyt lähtökohtaisesti alustavasti 3, joista ensimmäinen lähtee vuoden vaihteessa liikkeelle, ja sitten on keväällä ja kesällä vielä kierrokset. Kullakin kierroksella jaetaan 5 tämmöistä 2000 euron avustusta näihin hankkeisiin. Ja hankkeet siis tulee olla sellaisia, jotka liittyy näihin Helsingin kaupungin avoimiin rajapintoihin, sellaisia, jotka on joko ei-kaupallisia tai esikaupallisessa vaiheessa, jos ne tähtää kaupalliseen liiketoimintaan, niin niidenkin alkuvaiheen työtä voidaan näillä avustuksilla rahoittaa, ja niitä tulee lähtökohtaisesti edistää tiedonsaantia, kommunikointia, demokratiaa, tämän tyyppisiä arvoja. Ja tämä arviointi tulee tapahtua tämmöisenä yhteisöllisenä vertaisarviointina, jossa kullakin kierroksella siitä rahan jakamisesta päättää kaikki ne
hakijat, jotka on mukana sillä kierroksella rahaa hakemassa yhtä monen asiantuntijaraatilaisen kanssa. Et se on tämmöinen osallistavan budjetoinnin harjoitus samalla. Ja siitä mielelläni vastaan ehkä tässä hetken päästä muutamiin kysymyksiin, tai sitten tuossa tauolla tietenkin myöskin täällä paikan päällä. Nyt voi jo mennä osoitteeseen datademo.fi ja liittyy sinne uutislistalle, niin saa ainakin varmuudella tietoa heti, kun on uutta kerrottavaa ja varsinainen haku auki. Hakemus tulee olemaan siis ensi vaiheessa 200 sanaa, jolla pitää kuvata se oma projekti, ja jatkoon valitut tekee sitten pari minuutin videon. Mutta siitä tulee tarkempia tietoja. Ja Lillillä on Sitralta myöskin tuoreita päivän ajankohtaisia uutisia tähän aiheeseen. Eli tosiaan Lilli Linkola, ja edustan täällä Sitraa. Ja nyt tätä datademo tosiaan, mistä Jonas tässä kuvaili, niin on niin kuin Helsingin seudulle. Ja me halutaan varmistaa Sitrassa, että myös niin kuin tämä kansallinen kehittäminen niin saa ansaitsemansa mahdollisuuden päästä esille. Ja tosiaan ollaan sitten mukana ensi vuonna samalla aikataululla ja samalla tällaisella metodilla, eli ihan samaksi kutsutaan datademo, mutta vaan kansallinen versio siitä, niin ollaan sitä sitten rahoittamassa ensi vuodelle. Niin tällaista tietotusluontoista asiaa, ja siitä voi sitten kysyä lisää minulta, ja me yhdessä sitä sitten järjestellään. Ja jos nyt tässä voi vielä muutaman sekunnin käyttää, niin tässä mahdollisuus, mehän ollaan Sitran niin kuin sponsoroinut aika paljon enemmän tämmöisessä mahdollistajan roolissa kuin tekijän roolissa tässä niin kuin avoimen tiedon asiaa edistämässä, ja ollaan niin kuin monessa oltu mukana, ja nyt Open Knowledge Foundation Finlandin niin kuin kanssa tehdään mielellään yhteistyötä, ja halutaan nyt niin kuin tässä kiittääkin, että just tämä kansallinenkin, miten tämä niin kuin nähdään tärkeäksi tämä kehitys, että ollaan oltu mukana tässä roadshowssa, joka nyt kiersi 6 kaupungissa Suomessa, ja ihan todella, todella hieno tapahtuma ja tai tapahtuma niin kuin ketju, että miten on sitten lähtenyt käyntiin eri kaupungeissa, ja mun mielestä niin kuin hyvin on roadshow niin kuin saanut aikaa myös sitä pientä siementä ja sitä motivaatiota kehittää, että siitä suuri kiitos järjestäjille, ja toivottavasti tämä datademo myös siihen sitten tuo vähän jatkumoa, että saadaan sitä motivaatiota sitten, tai sitä sparrausta vähän sinne kaupunkeihin, että se on hieno työtä tehty tänä syksynä sen kanssa. No niin, ja kysymyksiä, datademoja tekemään, kysymyksiä aiheesta. Esitetään selvää, kaikki miettii, mitä aikoo tehdä. Onko OKF:llä ja Sitralla tarkoitus jatkaa roadshow-toimintaa tämän kierroksen jälkeen vielä? Sitä ei ole päätetty, se on itse asiassa tällä hetkellä harkinnassa. Jossain muodossa luultavasti, kyllä. Joo. Koska mä oon kanssa kuullut tuolta järjestäjäkaupungeista, että ne on ollut tosi hyviä tilaisuuksia. Joo, ja kyllä ehdottomasti kannustan. Yrittää niin kuin päästä siitä Helsinki-keskeisyydestä että eroon, että tapahtuu myös muualla ja siellä on osaavaa kyllä porukkaa. Niin ja mä voisin, Sitrahan on ollut mukana Helsingin infoseurissa alusta alkaen, ja niin kuin tuossa jo Tampereen seutu kertoi käyttävänsä osin samoja pohjia, se on ollut alun perinkin koko projektin ajatus HRissä on se, että selvää, että data avataan täällä tuolla pohjalla, mutta se clearinghouse, prosessi, formaatti, lisenssi, tekninen alusta, kaikki on niin kuin avoimesti käytettävissä, koska on kaikkien etu, että kaupungit toimii paremmin yhteen, ja ainoa tapa tehdä se on käyttää samanlaisia toimintamalleja, prosesseja ja ympäristöjä, avata stadit. Kiitos. Kiitos. Tunnelma tiivistyy, me aletaan olla meidän seminaariosaston osion loppuosassa, ja kohta pääsemme, tunnelma tiivistyy, koska kahvitauko lähestyy. Ei, vaan tunnelma tiivistyy, koska tänne paikalle saapuu datajournalisti Petri Kola Yleltä ja Aspo Finlandin projektipäällikkö Sami Majaniemi, ja alamme päästä pikkuhiljaa niihin hetkiin, jolloin
ruvetaan selvittelemään, että miten tässä kisassa oikein kävi. Itse mä kiittäisin jo tässä vaiheessa niin seminaarin puhujia. Mä pelkäsin etukäteen, että tämä on niin kuin hirviömäinen ohjelma, joka myöhästyi 1,5 tuntia, kun oli 10 minuutin puheenvuoro. Ja kaikki piti tosi hyvin aikataulut, ammattitaitoisia hienoja puheenvuoroja. Kiitos teille. Pöty puhetta, että suomalaiset olisivat jotenkin huonoja esiintymään, ei pidä lainkaan paikkaansa. Ja sitten kun on puhuttu valtakunnallisuudesta, niin mä voisin tässä sellaisen asian tällaisena ennakkouutisena teille kertoa, että avoimen datan kansallisten toimien osalta niin Suomen 6 suurinta kaupunkia, niin sanotut 6 kaupungit, Helsinki, Espoo, Vantaa, Oulu, Tampere ja Turku, niin ovat nyt ensi keväänä aloittamassa yhteisiä toimia rakennerahasto-ohjelmaan liittyen. Aika niin kuin mittava yhteinen ohjelma, avoimet ja ketterät kaupungit nimeltään, jonka siis osana myös on tarkoitus, että 6 pyrkii systemaattisesti niin löytämään, avaamaan, harmonisoimaan, rakentamaan paremmin yhteen toimivia datalähteitä, rajapintoja ja kaupunkeja yleisesti. Ja se on varmaan sellainen toimenpide, joka toteutuessaan ja onnistuessaan niin tulee olemaan maailmanluokan toimi, jolla saadaan paremmin yhteen toimivia kaupunkeja. Sehän on meidän kaupunkien haaste, että kun kaupunki ei kukaan koskaan suunnitellut olemaan sellaisia, että jos jokin tekee hyvä appi Helsinkiin, niin se pyörii vaikka Lontoossa. Ja näin ollen se työ joudutaan nyt jälkikäteen retrofittaamaan kaupunkeihin. Ja nyt suomalaiset 6 suurinta kaupunkia on aktiivisesti lähdössä tekemään sitä ensi vuonna. Ja katsotaan sitten, että me ollaan mukana siinä prosessissa, että kuinka hyviä tuloksia sillä saadaan. Ja varmaan Apps for Finlandin kaltaiset asiat on tärkeä osa sitä työtä, koska niin kuin sanottu, ilman kehittäjiä mitään ei tapahdu. Ja nyt mä antaisin sitten puheenvuoron näille onnellisille, väsyneille, mutta onnellisille herrasmiehille, jotka on luotsaneet tämän vuoden kisaajalle eteenpäin. Halo. Joo, mä en ole enää en voi ottaa kunniaa siitä, että olisin väsynyt Apps for Finland -kisasta johtuen siitä. Ne väsymykset on Samin harteilla. Mutta tässä vähän tämmöistä katsausta tähän vuoteen, että mitä me oikein kelattiin ja sitten mitä me ajatellaan tulevaisuudesta. Oikeastaan tämän vuoden pääteemana on ollut verkosto. Eli tuossa keväällä joskus, kun funtsailtiin eri piireissä, kun puhutaan vähän siitä aina, että mikä on niin kuin avoimen datan tilanne Suomessa. Näitä keskusteluja käydään muun muassa HRin kanssa ja Apps for Finland-organisaation ja OKFn sun muiden tahojen välillä, niin rupesi olemaan sellainen vaikutelma meillä, että nyt rupeaa vähän niin kuin olemaan silleen liikaa aina samoista tapahtumissa samoja naamoja. Tuli sellainen olo, että tämä rupeaa nyt niin kuin olemaan liian pienen piirin hommaa, ja että tuleeko tässä niin kuin, jos tässä ei saada jonkunlaista uusiutumista käyntiin, niin tämä rupeaa sitten näyttämään nopeasti ulkoapäin kanssa vähän semmoiselta kotiloituneelta toiminnalta. Ja sitten sillä idealla ruvettiin miettimään myös, että miten tehdään tänä vuonna tämä kisa vähän eri tavalla. Aikaisempina vuosina me ollaan hirveän paljon pantu eforttia semmoiseen, että me on muutaman kumppanin kanssa tehty tämmöiset tosi massiiviset isot työpajat, koulutuspäivät oikeastaan. Mutta siinä on se ongelma, että se tekeminen ja osaaminen ja kontakti, kaikki niinku henkilöityy muutamille ihmisille, jotka tekee tosi paljon keskenään. Ja sitten siellä tapahtumassa käy muutamia ihmisiä ja sitten se tapahtuma on ohi, niin se vaikuttavuus on hiukan ehkä epäoptimaalinen. Ja tätä me koitettiin sitten uudistaa sillä, että koitettiin eri tavoin niin kuin avata tätä toimintaa vähän verkostomaisemmaksi ja saada niin kuin useat ihmisiä tekemään vähän jotain. Osittain siinä on varmasti onnistuttu. Osittain tämä oli meille niin kuin tosi iso toimintatapa muutos nyt ja kesti vähän liian kauan, että saatiin kone kunnolla pyörimään ja tämä niin kuin oma valmennustoiminta ja muu käyntiin, mutta oma fiilis, että suunta on ollut oikea.
Sitten toinen tämmöinen niin kuin tausta-ajatus oli ongelmalähtöisyys. Eli se, että haluttiin niin kuin koittaa lähteä myöskin siitä päin liikkeelle, että mitä oikeasti on ne ongelmat, mitä yhteiskunnassa pitäisi ratkoa. Et tietysti mielessä tässä datan julkaisemisessa on ollut vähän tähän mennessä semmoista niin kuin technology push-tyyppistä tekemistä, että kunhan saadaan data auki ja laitetaan se auki, kyllä sillä sitten joku tekee jotain, niin koitettiin löytää vähän uusia tapoja siihen, että katsotaan, tunnistetaan jotain ongelmia ja sitten ruvetaan niin kuin siitä purkamaan auki, katsomaan, että onko siellä työvälineet, onko siellä tukea, mitä dataa on auki, kuin hyvin se ongelma on ratkaistavissa sillä datalla, mitä on. Mun mielestä tämä ehkä onnistuu parhaiten HSL:n kanssa. Siinä semmoinen hieno onnenkantamoinen, koska se ei ainakaan mun järjestä johtunut. Juteltiin osittain heidän viestintä ihmisten kanssa, ja viestintäosastolla on niin kuin, sinnehän ihmiset valittaa, siellä niin kuin tiedetään, mikä ei toimi. Sitä kautta opittiin, että HSL:n haaste on nimenomaan poikkeustietojen välittäminen, ja sitten leivottiin siitä haaste. Ja mehän tehtiin myös tämmöisiä aika massiivia tämmöisiä haasteiden ratkaisemisen tukipaketteja GitHubiin. Siellä on edelleenkin yhdessä GitHub-repositorissa on itse asiassa valtion verotuksen tämmöinen laskentamalli. Sillä ei ole kukaan vielä tehnyt mitään, mutta se on kyllä aikamoinen niin kuin koodipätkä, mikä siellä odottelee käyttöönsä. Et niihin panostettiin paljon, muutamat tämmöiset ennestään jo GitHubissa aktiiviset ihmiset niitä kannusti, että hienoa meininkiä, mutta ei vielä ehkä ihan saatu sitä aktiivisuutta niin kuin siihen ongelmien ympärille möyhimiseen, mitä toivottiin, mutta opittiin paljon siitä. Ja tämä GitHubin lisäksi niin tämä verkkopalveluiden aktivoiminen oli meillä semmoinen vahva strategia, että avoindata.net-palvelua koitettiin sen käyttöä edistää, ja nämä yhteisöä tukevat verkkopalvelut tuntuisi jatkonkin kannalta semmoiselta asialta, mihin kannattaa panostaa. No, lopputulos, kyllä mulle ainakin on semmoinen vaikutelma tullut, että nyt porukka uudistui tässä ihan kisan osallistujissa, että on ollut paljon sellaisia osallistujia, jotka osallistuu vuodesta toiseen ja ehkä pikkuhiljaa parantaa asetelmiaan tai ei. Muun muassa Blind Squarein Ilkka Pirttimaa, montahan kilpailuduunia Ilkka on vuosien varrella tehnyt, nyt ei tainnut osallistua tänä vuonna. Niin kyllä porukka uudistui ja on niinku semmoinen fiilis, että kyllä tämä niinku meininki on silleen saatu vähän niinku laajemmille harteille, ja tosi iso juttu oli tämä maakuntien aktivoituminen ja tämä Open Knowledge Roadshow. Sitä ei nyt Apps-kisan kannalta saatu ehkä ihan optimaalisesti taimattua, mutta siinä on kyllä iso potentiaali, että jos tuommoisen jutun sais vielä toistettua. Se toki oli aika vaativa tapahtuma järkätä. Ja kun olen myös Open Knowledge Foundationissa, niin en malta olla nyt mainitsematta. Lupasin mainostaa, että meillä alkaa myös, tämä ei liity yhtään nyt tähän, mutta mä vaan mainostan, että meillä alkaa koulutukset ja niihin voi hakea. Eli haetaan kulttuurialan datan avaamiskoulutukseen ihmisiä, ja sitten meillä on tulos koulutus myös tähän lisensointiasioihin ja julkishallinnon datan avaamiseen nyt, kun
Creative Commons 4-lisenssi tulee Suomessa käyttöön, niin nimenomaan sen ympärille tulee koulutus. Anteeksi tämä mainostus, mutta pakko. Ja nyt Sami sitten kertoo vähän, että mitä me ollaan funtsailtu ensi vuodesta. Katsotaan, jos mä löydän nämä kalvot täältä jostain. Tuossa on mun PDF:t. Joo, moi vaan kaikille. Tässä kävi nyt niin, että Petri pääsi taas aloittamaan. Ja se ensinnäkin varasti noin mun kalvopohjat. Ja sitten se sanoi kaikki asiat, mitkä mun piti sanoa, joten tästä tulee aika lyhyt räppi. Mutta ei se mitään, pääsette kahvitauolle, mutta ette ennen kuin olette kuulleet myös meidän standi-esittelyt. Mutta vähän summeeraan tuossa, että millaisia teemoja tässä puheessa tänään niin kuin kuulitte ja mitä me esiteltiin. Mitä on luvassa ensi vuodeksi? Eli kisa laajenee ensinnäkin ajallisesti. Meillä on aina ollut tämä murheen kryyninä vähän, että me ollaan lähdetty syksyllä liikkeelle ja sitten tämä rahankeru ja muu on mennyt melko myöhään ja tänäkin vuonna niin kävi. Onneksi saatiin kuitenkin suht kunnialla vedettyä tämä homma, mutta ensi vuonna me parannetaan tapamme ja te kuulitte äsken tuossa, että nämä HRIin ja Sitran rahoituspilotit lähtee liikkeelle ja alkuvuodesta me tullaan järjestämään sitten jonkin näköinen toistaiseksi jatkokehityspäivä nimellä kutsuva tapahtuma tai ehkä useampikin näiden rahoitusteemojen ympärille, että päästään aloittaa jo alkuvuodesta ja näihin saa sitten rahoitustulo hakemaan muutkin kuin Apps-kisaan osallistuneet työt, mutta kannattaa yrittää myös niille. Kisa tulee laajenemaan myös paikallisesti, että tässä oli Apps for Pirkanmaan edustajia täällä puhumassa ja sitten me ollaan tosiaan tuossa Open Knowledge Roadshowssa kierretty ympäri Suomea nytten ja saatu jo useammaltakin paikkakunnalta lupauksia, että tämmöistä Apps-toimintaa tullaan niin kuin alueellisesti harrastamaan. Apps for Savo on tulossa, Apps for Varsinais-Suomi Turusta ja sitten ilmeisesti myös Apps for Pohjanmaa tai Apps for Lappi tai Pohjois-Suomi. Näistä ei päästy ihan tuolla Oulussa selvyyteen, että mikä on tämä oikea termi, mutta Pohjois-Suomessakin on toimintaa tapahtumassa. Et tosi hienoa, että tulette mukaan ja voitte tulla juttelemaan vaikka tuossa tauon aikana, että miten niinku organisoidaan toimintaa pidemmälle. Sitten kisa laajenee myös sisällöllisesti, että mehän ollaan kasvettu tämän avoimen datan ympärille ja kiinni siihen ja näin poispäin. Ja se tulee olemaan toki siis niin kuin jatkossakin ytimessä tässä hommassa. Avoin data ei katoa mihinkään, mutta me nähtiin jo tänä vuonna, että on olemassa muita datatyyppejä, jotka tulee niin voimallisesti mukaan sekä liiketoimintamielessä että ihan tässä kisan tavoitteidenkin kautta, että me ei voida sulkea silmäämme niiltä. Ja ensi vuonna me tullaan ottamaan tämä MyData tiukemmin tähän fokukseen myöskin. Meillä oli tänä vuonna 2 haastetta, jotka jo käsittelivät tai sivusivat tätä juttua. Meillä oli OP Pohjolan tämmöinen pankkikuittidata-ekosysteemiin liittyvä juttu. Siinä ei ollut vielä MyDataa niin kuin jaossa, mutta siinä ideoitiin sen käyttöä, että mitä tekisitte, jos saisitte kuittidatat itsellenne käyttöön. Ja THL:n terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen haasteessa käsiteltiin sitten taas sitä, että kuinka tämmöistä niin kuin sensitiivistä dataa voidaan joko käyttää rajapinnan läpi tai kenties tuoda jotenkin anonymisoituna muiden käyttöön. Ja terveysteema tulee myös varmasti olemaan ensi vuonnakin kova sana. Eli MyData ja avoin data on semmoinen killer-kombinaatio, luulisin, että siitä sitä pitkään lupailtua liiketoimintaakin lähtee syntymään jossain vaiheessa. Kisa sitten laajenee vielä yhteisöllisesti. Meillä oli tosi hienoja esityksiä täällä, että oli vähän peliskenee, esiteltiin, sitten meillä oli oppilaitoksia, ja nyt ollaan OKF Roadshowssa tosiaan tämmöinen oppilaitosverkosto myös pistämässä pystyyn. Sitä on jo kehitelty tänä vuonna, ja me oltiin tosi ylpeitä muuten, Hanna, siitä Helsingin yliopiston Apps-kurssista, että siellä oli oikein siis niin kuin Apps for Finland nimellä oleva kurssi virallisessa kurssimateriaalissa ja opintopisteitä jaossa, niin jos me saataisiin tätä niin kuin Aaltoon, Hankkenille ja muuallekin, mitä lähetti jo tänä vuonna, joka puolelle, ammattikorkeisiin ja näin poispäin, niin tässä on semmoista kehittäjäpotentiaalia ja oikeaa ongelmanratkaisu, monialaista ongelmanratkaisuporukkaa, mitä me tarvitaan Suomen viemiseksi eteenpäin. Joo, no niin, se oli siinä. Sitten nyt mä lopetan tämän virallisen seminaariosuuden tähän, mutta vielä tulee tavaraa, älkää poistuko tuonne kahvitauolle. Ensin tulee standien esittelyt. Saisiko kaikki standinpitäjät tänne eteen vaikka, niin mä voisin itse tästä röyhkeästi varastaa ensimmäisenä AppStandin esittelyvuoron itselleni, mutta meillä pitäisi olla sitralaisia ja VM-ihmisiä ja maanmittauslaitosta ja mitäs muuta vielä löytyy. Kaikki vaan tänne, niin
pistetään mikki kiertää, jokaisella on minuutti aikaa. Mä sanon tästä nopeasti tämän apps-asiat vaan, että jos teillä nyt on esimerkiksi oppilaitosverkostoon verkostoitumisideoita tai haluatte tarjota itseään yhteistyökumppaniksi, rahoittajaksi, mitä vaan, tulkaa juttelemaan tuonne app-standille, pistetään tämä ensi vuoden suunnittelu käyntiin jo saman tien nyt tämän tilaisuuden aikana. Ja sitten vielä pieni mainos, koska Petrillekin sellainen suotiin, tämä liittyy toki avoimeen tietoon ja avoimeen dataan, nimittäin tämä äsken Petrin mainitsema SISU-simulaattori on vain yksi tällainen simulointimalli, jolla Suomea pyöritetään ja jolla meidän verotusta ja tulojakoa esimerkiksi simuloidaan. Se on tosiaan avoimena datana jaettu tämän kilpailun puitteissa, mutta paljon lisää on tulossa ensi tiistaina 10.12. Käykää ihmiset ilmoittautumassa mallipohjaisen päätöksenteon seminaarin valtiovarainministeriön tiloissa. Meillä on siellä koko joukko kaiken näköisiä malleja, jos kiinnostaa, että miten tehdään stressitestejä pankeille tai miten tätä maata ylipäätään pyöritetään ja mikä on sen avoimuusaste ja miten näitä simulointiohjelmistoja sinne hyödynnetään ja malleja, tulkaa kuuntelemaan. Ja nyt luovutan VM:lle sitten seuraavan puheenvuoron tähän. No niin, kiitos Sami. Sami on tehnyt tässä hienoa työtä osana avoimen hallinnon ohjelmaa. Meillä on tuolla avoimen hallinnon standi, me ollaan Johanna Nurmen kanssa VM:stä siellä ja erityisesti me mainostetaan, siitä ei nyt ole sitä kuvaa, mutta meillä on tämmöinen kampanja kuin Yhdessä yli esteiden, ilmoita avoimuuden esteestä. Ja niitä ilmoituksia voi lähettää osoitteeseen avoinhallinto@vm.fi tai niitä voi tehdä tuolla laatikkoon, mikä meillä on tuolla standilla, että olkaa hyvä ja tulkaa sinne tekemään esityksiä ja keskustelemaan avoimesta hallinnosta meidän kanssa. Mä olen Kari-Pekka Kasson maanmittauslaitoksesta, joka siis maanmittauslaitos on lähes konkari datojen avaamisessa. Parin vuoden ajan ollaan jo avointa dataa tarjottu. Meillä on standi tuolla takavasemmalla, tietenkin Tatu heiluttaa siellä. Sieltä voi tulla kyselemään aineistoista. Maanmittauslaitokset, kaikki maastoa kuvaamat aineistot on avoimia. Meillä on myös avointa lähdekoodia, jota talossa hyödynnetään aika runsaasti. Siitäkin voi kysellä. Yritämme Tatun kanssa vastailla, jos osaamme. Terve, Jani Poutinen Ilmatieteen laitokselta. Sen verran haluan mainostaa tätä Ilmatieteen laitoksen aineistojen avaamista, että kuluva vuosi on ollut aika merkittävä osa tällaisista kansallisista sää-meritietoaineistosta sekä havaintotyyppisistä tiedosta että myöskin monenlaisista erilaisista ennusteista on nyt tullut tämmöisen koneen luettavan rajapinnan kautta saataville ja varmaan useimmat onkin sitä jo jollain tasolla niin kuin ehkä vähintäänkin tiedostaneet, ellei jopa käyttäneet. Tosi kiva, että se on saatu osittain käyttöön ja toivotaan jatkossakin paljon lisää käyttöä, erilaisia käyttöjä ja tänään meillä on tuolla tuommoinen oma pieni iskujoukko, pikkuständi ja rollappi tuolla salin takakulmassa, että siellä Lea heilutteleekin, niin tulkaa kyselemään ja juttelemaan. Kiitos. Pia Erkinheimo, Digile, digitaalisten palveluiden suomalaisen huippuosaamisen keskittymä, entinen Tivit. Täällä mainittiin kaksi kertaa jo se asia, jolla minä olen täällä tänään, eli palvelupaja Forge. Kiitos siitä Mikaelille ja Johannalle VM:stä ja vero.fi:stä. Sitten oli puhetta siitä, että joo, me tarvitaan yhteinen alusta, johon me saadaan nämä kaikki apps for Finland, apps for Pirkanmaa, apps for Oulut ja Joulut ja Lapit ja muut yhteen. Ehdotankin tässä, että laitetaan ne kaikki sinne sulassa sovussa palvelupaja Forgeen, jota me saadaan tehdä yhdessä LVM:n Kainuun edun, joka auttaa sitten teknisistä palveluissa sekä sitten CSC kanssa. Tulkaa juttelemaan ja kertoo, että millaisia ovat ne digitaaliset palvelut, joita te haluatte kehittää ja mitä osaamista tarvitaan, niin palvelupaja Forgesta sitten löytyy aina palvelumuotoilun tuesta alkaen. Me ollaan livessä maaliskuussa. Mä näen ylihuomenna niin kuin minimum viable productin, eli tällaisessa vauhdissa ollaan, kun elokuussa lähdettiin liikkeelle.
tai jos ei muuta, niin mulla on siellä mun tämmöinen jolla, joten voitte tulla kokeilemaan, että miten vaihdetaan niin second halfia muutaman kerran, niin sitä voi tulla kanssa hiplaamaan. Tervetuloa. Joo, ja Lilli Linkola taas Sitrasta. Voitte tulla Sitran standille puhumaan datatemosta tai muista ajankohtaisista asioista. Kiitos Jouni Seppälä tiedosta ja ollaan haastekumppaneina tässä mukana. Ja omalta osaltaan halutaan niin kuin tukea tätä avoimeen dataan perustuvaa innovointia. Ja tänä vuonna ollaan, tai oikeastaan Helsingin kaupunki on sähköistänyt koko päätöksentekojärjestelmänsä ja niin kuin sitä dataa ollaan oltu mukana avaamassa. Ja on ollut hyvä ilo nähdä niitä sovelluksia ja rajapintoja, mitä sen päälle on tehty. Ja tässä vaiheessa niin kiitos järjestäjille ja kiitos kaikille kilpailijoille. On ollut tosi ilo olla mukana tässä. Ja meidän standi on tuolla ja keskustellaan mielellään siitä, että miten sitä dataa oikeasti voidaan avata. Kiitokset. Kiitokset. Meillä on nyt 30 sekuntia aikaa kahvitaukoon, mutta sitä ennen tässä on nyt käynyt lavalla jo äskettäin. Äskettäin kävi, kiitokset heille ja aikaisemmin puheenvuoroissa niin meidän kumppaneita, mutta on ehkä syytä vielä käydä läpi, että keitä kaikkia tässä on ollut. Järjestäjät tuossa Sami totesi, että pikkasen liian myöhään aloitettiin, mutta ei tämä lista nyt ihan siltä näytä, kun katsoo, mitä iso porukka tässä on messissä. Eli järjestäjinä verkkonomiakäteen seuraaja Forum Virium Helsingin kumppaneena olleet Ilmatieteen laitos, liikenne- ja viestintäministeriö, maanmittauslaitos, Open Knowledge Foundation Finland, Sitra, Tampere Region Open Data, tilastokeskus ja valtiovarainministeriö. Sitten meillä on ollut haastekumppaneita, joiden kanssa ollaan ratkottu tiettyjä niin kuin erityisiä kiinnostavia ja kimuranttisia alueita datasta, liikennevirasto, HSL, nuorisoasiain keskus, oikeusministeriö, OP Pohjola, terveyden ja hyvinvoinnin laitos THL sekä tieto. Ja lisäksi vielä sponsoreina, eli mukana kisaa tukemassa Helsinki Region Infosio HRI, Digile Forge Service Lab, IBM sekä Yleisradio. Joten ennakkoon kiitokset kaikille kumppaneille. Ilman teitä tätä ei voida tehdä ja tietenkään ilman teitä tätä ei voida tehdä ja tästä hyvästä te olette ansainnut kahvit, jotka saa tuosta viereisestä huoneesta ja ehkä joku saa palkintojakin myöhemmin sitten. Kello 15 aloitetaan, eli me otan pikkasen aikataulua kiinni. Aika hyvin tämä piti, mutta teillä on 40 minuuttia aikaa juoruta ja spekuloida ja sitten me tullaan kuuntelemaan niiden tulokset. Kiitos.